Hei ja tervetuloa Aallonharjalla podcastin pariin. Minä olen Frade ja kanssani minulla on Vale. Täällä ollaan linjoilla. Hyvä homma, hyvä homma. Tosiaan tänään meillä on hyvin tämmöinen erikoinen episodi luvassa. Paljon ehkä aiheita ja uutisia, ehkä voisi näin sanoa. Mutta. Koittakaa pysyä kärryillä ja mennään asiaan, joten tuohon meidän ensimmäisen episodiin liittyen, niin voitaisiin puhua vielä tästä Call of Duty Black Ops Cold Warista, joka saanut ton edellisen episodin jälkeen multiplayer tollasen niinku revealin, myöskin tommosen open alphan ja zombeista tullut myös ihan niinku oikeata tietoa enemmän. Hiuksen hienosti kylläkin, jos ihan tarkkoja olla, niin ei paljon ole kyllä saatu tasan 7 sekunnin verran. Joo, se on kyllä, no mennään siihen myöhemmin, mutta Vale, mitä tykkäsit tuosta multiplayerista, mitä näytettiin silloin joitain viikkoja taaksepäin? Joo, et siis mulla tuli heti semmoinen fiilis, että mä itse asiassa kattelin muutamia ihan gameplaytä tuolta Tuben puolelta, tai Suomi-tubettajalta, ei tule yhtään mieleen kuka mahtoi olla, mutta sanoisin, että mulla alkaa ainakin olla kiinnostusta pelikohtaan nousta, että multiplayeri näytti hauskalta siltä vanhalta ja tutulta ja perinteiseltä, ei ole jetpackkejä ja kaikkea muuta tilpehörää ylimääräistä, mistä mä en niinkään välittänyt noissa viimeisimmissä interaatioissa noissa peleissä. Ne ei itselleni lähdösti niin hirveästi ollut lähellä sydäntä, että nyt oli sitä perinteisempää, ehkä sitä just tavallaan vähän takaisin hyppyä siihen tavallisempaan kodimaisemaan ja tavallisen tyyppisempään. Ja mitä mappeja nyt nähtiin tossa, että nyt alkoi pelikuva siis tosiaan tulla, kun porukka on päässyt petassakin niitä nakuuttamaan, niin mapit vaikuttaa tosi mielenkiintoisilta, että itse just se Miami oli semmoinen mappi, mikä itselle on tosi mielenkiintoinen, että mistä odotan kyllä, että näkee lisää ja pääsisi jopa ehkä pelailemaan itsekin, niin se olisi kyllä kova juttu. Ja sitten siitä laivakentästä nyt en muista, mikäköhän sen nimi on, tuliko sulle mieleen sen laivakentän se Armada ollut tyyli? Joo, taisi just olla tämä, niin se vaikuttaa myös tosi mielenkiintoiselta ja semmoiselta omalaatuiselta systeemiltä, että kovat on odotukset. Hiekkakenttä, kyllä mä sanoin, että siinä on varmaan paljon potentiaalia erityyppisiin pelimoodeihin ja erilaisiin setteihin, että vähän isompia, erilaisempia, avarampi semmoinen monipuolisempi kenttä, niin sitä odotellessa, että odottavaa fiilis ja nälkä nähdään lisää. Joo, tosiaan tällä kertaa ne kodissa vähän niin kuin tekee noista moniin pelikentistä myöskin vähän niin kuin tavallaan niin kuin tarinallisia, jos niin kuin voi niin sanoa. Eli niin kuin tavallaan jokaisella tällaisella mapilla on niin kuin sellainen pieni taustatarina, esim. Vaikkapa se just Armada, sellainen laivakenttä, niin siellä on joku, en nyt muista, oliko se amerikkalaista vai neuvostoliittolaista joku sukellusvene, että tämmöinen oli, jotenkin niin kuin uponnut sinne. Niin, ja sitten tavallaan se kertoo, tavallaan antaa syyn, että miksi ne osapuolet niin kuin tulee taistelemaan just sinne alueelle. Niin kyllä, että tuo hyvä tavallaan, tuo itse asiassa hyvä, kun muistuit tästä jutusta, mikä on nyt tullut tosiaan uutena, kun aiemmin ollaan tututtu näissä kaikissa räiskintäpeleissä, että porukka vaan heitetään jonnekin taistelukentälle ilman sen kummempaa syytä, niin nyt siinä on silleen, että ne ei vaan satu ilmestymään jonnekin päin maailmaa yhtäkkiä ne tyypit, vaan ne on siellä taistelemassa syystä jostain toiminnosta, ja en tiedä, oliko siitä nyt mitenkään, nyt mä itse asiassa pitää myöntää, että en niin hyvin ole kärryillä, että kun noita pelimoodeja on erilaisia, niin vaikuttaako se, miten niissä mapeissa sitten toimit, onkohan niissä mapeissa miten hyvin otettu huomioon sitten nuo eri pelimuodot? En mä usko, että se vaikuttaa siihen
siihen taustatarinaan sen kummemmin, mutta se oli mun mielestä jotenkin siisti, kun mä näin sen ekan kerran, että niinku, sä et ole vaan niinku jossain random paikassa ja sitten vaan tapaa jotain toisia tyyppejä, vaan se on niinku, myös tavallaan tehtävä se, että sä oot niinku siellä niinku multiplayer-kentässäkin silleen. Kyllä. Niinku, ja toisena esimerkkinä just se, olikohan se niinku satelliit, ne satellite, niinku se aavikkokenttä, niin sekin oli just, että just jonkun, en muista kumman puolen, mutta just joku satelliitti oli tippunut jostain, avaruudesta ja se sisältää jotain tietoa ja sitten venäläiset ja usalaiset vaan juoksee äkkiä, että kuka saa sen tiedon niin kuin, tiedätkö, piilotettua tai niin kuin, lunastettua itselleensä. Kyllä. Tuossa itse asiassa siellä, jos oikein luovasti haluaisi lähteä ajattelemaan, niin olisi just Capture the Flagiin semmoinen ihan potentiaalinen, niin kuin, tavallaan jos haluaa sitä pelimoodia vähän fiksata ja yhdistää tuohon tarinaan, niin siis okei, nämä on niitä erittäin high hopes, mitä ei tule koskaan toteutumaan, että just yhdistä siihen sille, että siinä on joku juttu just siinä satelliitissa siellä kentässä, mikä pitää sun tiimi hakea siitä ja kuljettaa just jonnekin niin kuin tavallaan tukikohtaan siinä lähialueella. Jep. Se voisi olla ihan hassu. Mutta mitähän mäpeistä? Siellä oli just Miami, mistä sanoit, että tykkään Kyllä. siitä niin kuin ne kaikki neonvalot ja muut. Joo, värikartta on tosi siisti. Se värikartta on vähän samantyyppinen kuin Alan Harjalla podcastin logossa. Kyllä. Joku on ottanut meistä mallia. Tai niin, halutaan ainakin uskoa kovasti. No joo, mutta tykkään siitä, mitä kuulin joiltakin tuollaisilta tubettajilta kylläkin, että mitä kuulin heiltä, niin moni sanoi, että Miami olisi niinku huono mappi niinku pelillisesti. Okei. Niinku ulkonäöllisesti hyvä, mutta moni sanoi, että se on niinku huono pelaattavuuden kannalta. Eli onko se rakenne sit sillä kentän niinku pohjapiirustuksella huonosti suunniteltu sitten? Varmaan, tai niin kuin minkä mä kuulin, että tämmöisen niin kuin mielipiteen, että se mapin pitäisi kuulua tuohon niin kuin Modern Warfareen. Eli niin kuin tämä edellisvuoden kodi, että se ei niin kuin jotenkin tunnu Treyarch-mapille. Niin, no joo, totta. Nimenomaan, kun en ole pelannut sitä, niin en osaa sanoa, mutta itse ehkä näen sen pointin just siinä, vaikka en ole itsekään sitä pelannut kyseistä tätä MVtä uutta, mutta näen ehkä kuitenkin pointin tuossa kommentin taustalla, että mikä siinä on se ajava voima, niin sanoisi, että miksi lähinnäkin mikä kritiikki niihin MV-mäppeihin on ollut, että niissä on niin paljon rakennuksia ja kaikkia paikkoja mennä piiloon ja tiedätkö, että siinä just huono semmoinen map flow tavallaan. Eli just semmoinen olevinaan pyritään tähän ei todellakaan kodimaiseen taktiseen peliympäristöön. Joo. Kuka ihme kodissa harrastaa taktista pelaamista muuta kuin hyvällä tuurilla joku oikein innokas niputtaja, mutta ei kyllä varmasti kukaan muu. Mut se oli siitä ja sitten oli vielä Moskova oli vielä sit se. Joo. Moskova on Moskova, niinku, se on vain jostain sieltä vedetty joltain kaduilta semmoinen. Kyllä. Että se oli, herätti vissiin vähän ristiriitaisia tunnelmia, että osa oli silleen, että joo, että se on myöskin vähän liian sellainen kämppimismäppi, mutta osa sanoi, että se oli paras mäppi siitä Open Alphasta. Niin. Ainahan nuo jakaa mielipiteitä ihmisten kesken, että onko se hyvä, onko se huono. No, sanotaan, että kyllä se niinku tavallaan ympäristöön mietin, kyllä se näyttää tosi kivalta ja niinku silleen ympäristöön sopivalta ainakin, jos haetaan sitä fiilistä ja tälleen, että ollaan siellä. Että kyllä niinku mun mielestä oli silleen ihan suunta hyvään päin, mutta tietysti se on aina, että kun
sitä ei oikeasti virallisesti tiedä ennen kuin oikeasti pääsee pelaamaan sitä kenttää, että miten se kenttä toimii käytännössä pelaatessa, koska sehän se ainut olennainen asia kuitenkin sillä vaan on, että miten se toimii pelaatessa. Jep. Mikä on sulla semmonen nyt niinku lempimappi noista, mikä niinku sulla ehkä suurimmat odotukset? Onko sulla semmoista? Mä tykkäsin siitä satelliittikentästä. Joo. Se oli niinku Black Ops 1 oli se ihme bullshit Sahara-kenttä, niin mun mielestä se oli niinku se otettu niinku kodimapiksi ja tehty niinku hyvin. Kyllä. Mä ajattelisin näin. Koska niinku, no joku saattoi tykätä Päfää 1 siitä aavikkokentästä, mutta joo, niin. Tietää, mistä on kyse. Mut, mä tykkäsin siitä. Se oli mun mielestä ihan mielenkiintoinen. Ja sitten ulkonäöllisestihän ne oli ihan kivaat ne kaikki kentät. Kyllä, että siis huomaa Next Genin tulevan kaikessa niin kuin noissa gameplayssä ja muussa, että on niin kuin, kyllä se vaan on niin kuin kova sana nyt. Jep. Niistä game-modeista muuten kun puhuttiin, niin nythän tuli joku uusi game-mode, sellainen vähän niin kuin Search and Destroy, mutta siinä niin kuin toisella puolella on ns. Joku tämmöinen niin kuin presidentti tai semmoinen merkittävä henkilö, ja se pitää niin kuin saada, tiedätkö, niin kuin kuljetettua. Kuljetettua vai niin, turvallisesti? johonkin helikopteriin ja sitten tavallaan. Ei vitsi, tuo voi olla aika kova juttu, mutta kuulostaa kyllä aika absurdi haastavalta äkkiseltä. Joo, se on itse asiassa se on aika siisti mode, että mä kyllä odotan, että pääsen pelaamaan sitä. Joo, ja sitten muutenkin hienoa, että tuo noita uusia modeja, että keksivät vielä jotain ton tyyppistäkin, että tuo on niinku semmoinen, mitä ei ole nähnyt missään oikein vielä kuitenkaan. Niin toi on kyllä tosi siisti. Jep. Mitäs oliko sulla jotain ajatuksia aseista? No hirveän paljon ei, että siihen niin paljon en ole nyt tässä kerennyt perehtymään, että miten se asearsenaali siinä ainakin. Miten mä katsoin sitä tavallaan tuon settien kokoamista, niin sehän oli vissiin jollain niinku, että ne aseet on vähän niinku seinällä siinä esillä ja sä muokkaat siihen ne sun setit. Että ne on niinku näkyvillä siinä silleen koko ajan, että se ei ole niinku, mitä, mä en nyt tiedä miten viimeisimmissä peleissä se on tehty, mitä silloin joskus kauan sitten, että näkyy tyyliin kuva tai sitten se vaan leiju siinä ilmassa se ase. Vaan se nyt niinku siinä seinällä silleen konkreettisesti ja sitten siihen vaihtuu ne tavarat ja tälleen. Että nyt en itse aseistukseen, että mitä aseita konkreettisesti siellä on. Että mä en hirveästi osaa sanoa, että jos sulla on jotain heittää, niin ehdottomasti vaan. No nehän tyylinen aseet on just näitä niinku BO1 aikaisia just aseita ja just tuttuja kodiaseita, ei niinku sen kummempaa, mutta mitä ne just sanoikin siinä multiplayer-rivelissä, että ne on nyt niinku erityisesti panostanut niihin aseisiin, niinku ulkonäköön ja ääniin ja näin, koska niinku se ase on, minkä sä niinku näet koko ajan. Koko ajan. Niinku se on tosi sitä tärkeää, hahmoa, sitä sun omaa hahmoahan sä et oikein näe, mutta se aseen sä näet koko ajan. Se on hyvä, että on ottanut tuohon huomioon. Varsinkin tuo äänijuttu on tosi kova juttu, että ne on siihen nyt panostanut vielä. Ja kyllä se mun mielestä kuuluukin siinä, kun on katsonut gameplaytä ja trailereita. Mutta se oli kiva ja sitten vielä kai se ihme attachment-juttu, että tavallaan sit nyt sulla on niinku monia variaatioita ja sitten ne niinku muuttaa sitä asetta jollakin tavalla niinku, tiedätkö, paremmaksi tai tiedätkö, antaa vähän jotain ekstraa johonkin. Niin sinänsä, kyllä, kun hyödyntää jotain. Ei vissiinkään niin täysin niinku uusi. Ei täysin silleen, että kai tuossa niinku MV:ssä on ollut jo vähän sen tyyppistä. Mut ihan kiva.
Joo, kuulostaa ihan lupaavalta, että just tavallaan se nyt on tietysti tärkeää, että aseet on sen mukaisia, mitä aikaikkunakin on, että mennään just tavallaan vähän niin kuin BO1 meni ja palataan just sinne asearsenaaliin, että varmaan nähdään vanhoja tuttuja kivoja aseita, mitä tykkäisi silloinkin nakutella pelissä. Ja tietysti vähän jotain uutta, kun hypätään tietysti ajassa vielä vähän eteenpäin, niin voi olla, että jotain erilaista saattaa olla. Mä veikkaan, että aika samat asearsenaalit tulee olemaan kaiken kaikkiaan. Jep, mutta mitä sulle tuli niin kuin nyt siitä moniin pelistä, niin jos katsoo isoa kuvaa, niin vaikuttaako se sun mielestä nyt, niin kuin, että se on ihan ok, että tuntuu, että tulet pelaamaan sitä sitten, vai onko vähän sillä, että no pitää vielä nähdä enemmän, että kiinnostus vielä herää? No siis mun osalta, niin kyllä siis ihan pelkästään gameplay-osalta ja tälleen, niin kyllä mä näen, että mä tuun pelaamaan sitä, että se ei ole niin kuin mulla ehkä se kynnys, mutta tietysti mä haluan nähdä vielä lisää, mä haluaisin vielä erilaisia mappeja, että mä kaipaisin ehkä just jotain luontoympäristöön sijoittuvaa mappeja, tai jotain semmoista, joka on vähän semmoinen luonnon sekainen ja tälleen, että niin kuin sen tyyppinen kenttä olisi ehkä mitä mä haluaisin vielä lisää. Että jotain ton tyyppisiä. Tietysti mappeja lisää, tietysti niitä varmasti tuleekin ja myötä koko ajan ja herra tietää kuinka paljon niitä tulee vielä, mutta sanotaan näitä niin kuin gameplay-ajatuksellisesti ja niin kuin, mitä ollaan nyt nähty, niin vaikuttaa erittäin lupaavalta ja haluan päästä pelaamaan kyllä niin pian kuin on mahdollista. Jep. Muuten vielä noista Game Modesta tuli mieleen, että olisi siistiä, jos toi minkä MVssä oli just se, olikohan se Gunfight nimeltään, niin kuin 2v2 Game Mode, se olisi siistiä, jos ne toisi sen takaisin. Tuo olisi kyllä kova. Mä jotenkin tykkään sitä semmoisesta niin kuin 2v2 semmoinen taktinen pelaaminen. Taktinen mähinä vähän niin kuin. Se olisi siistiä. Se olisi kyllä kova varsinkin friendien kesken heittää. Tää oot just silleen, niin kuin vaikka ajatellaan, että me mentäis kaksi heittää toisia vastaan. Niin. Se on just kun sit sä niinku, sulla on just se, sä itse ja sit se toinen. Ja niinku kun sitä ei tarvii edes niinku semmoista koko squadia, vaan niinku, että tiedätkö, että sä tarvit vaan se yhden sun lisäksi ja sitten tiedätkö tavallaan sä voit niinku sitä tiimipeliä silleen kehittää ja sitten voit pelata randomeita vastaan, mutta se on kuitenkin aina sama tiimi, että niinku, joka on sun puolella, että sä ootte tekaukset te voitte heittää minkälaisen setin haluatte menemään siinä ja millaisilla plääneillä teillä onkaan. Te ette koskaan tiedä mitä vastustaja meinaa, mutta siinä se jännitys sitten onkin. Ja sitten siinä on se jännitys vielä, että tavallaan et koko ajan näe jotain porukkaa, jossa vaan jännitätte tavallaan mistä ne tulee se realismin tunne vähän siinä, että ethän sä oikeasti taistelukentällä niin kuin riippuu taistelukentästä, mutta et sä välttämättä koko ajan näe jonkun juoksevan jossain, kun päätön kana, että missäköhän kaikki muut on menossa ja sitten 5 tyyppiä ampuu sitä samaa aikaa. Jep. Vai just tolleen, että on se 2 tyyppiä ja pelataan taktisesti, että missä ne toista on. Tai sitten menee, jossain se menee varmaan siihen, että porukka vaan jahtaa toisia ja testataan jotain hunter down gameja ja tämmöisiä voin kuvitella, että tubettajat alkaa pistämään kanaville. Se olisi just, se, niinku, mun mielestä se oli niinku ton uusemman MV1 silleen siistimpiä lisäyksiä, koska muutenkin jos niinku, tulee niinku, elämässä sellaiseen vaiheeseen, että vaikeampi saada niinku, paljon niinku, kavereita yhtä aikaa pelaamaan. Et, niinku, tiedätkö, se voi olla aika haastavaa saada vaikka meitä SNDtä 6v6 tai mikä, onkohan se 5v5 jossain näissä uudemmissa, mä en ole ihan varma, mutta kuitenkin 4 tai 5 ihmistä sun, tiedätkö, niin kun, että saat sun lisäksi se 4-5 ihmistä pelaamaan samaan aikaan ja kenelläkään ei ole mitään, niin se voi olla aika haastavaa. Se on aika haastavaa, että et sä äkkiseltään saat porukkaa töissä, porukkaa jossain menossa, porukkaa tekemässä jotain tyyliä. Mitä liian aina onkaan, mutta kun elämä on niin sanotusti
koko ajan jotain kiirettä ja jossain pitää olla ja jotain pitää tehdä, niin se on just tolle, että sä saat sen yhden kaverin ja se riittää, niin se on aika kova juttu. Ja sit sulla on kuitenkin mahdollisuus mennä sinne tavalliseen moniin peliinkin sitten heittää settiä sit isommallakin porukalla. Ehdottomasti. Et tuo olisi kyllä tosi kova, nyt kun nostit tuo esille, mulla ei ollut tiedossa tämä pelimoodi aiemmin, niin kyllä sanotaan näin, että nyt tässä vaiheessa melkein tekisi mielestä pettyä, jos se ei sit ilmesty sinne, vaikka nyt tietysti ne ei ole sitä luvannutkaan myöskään sinne, mutta tuo olisi vaan niin kova heittäys, että niin sanotusti aallonharjalla lähtee heittää vähän kentille töminä, että ratsastetaan menemään siellä harjalla ja pyyhkästään vastustajat se aallon mukana sieltä myös kentältä menemään. Aivan. Mutta joo, tosiaan sä olit semivakuuttunut siitä tai niin kuin kiinnostunut. Joo. Ja mä sanoisin, että mä oon tyytyväinen sen osalta, että se peli on ainakin niin kuin ihan fine. Että mä uskon, että mä pystyn pelaamaan sitä. Kyllä. Ei mitään katastrofeja. Katsotaan mitä nyt käy, mitä mappeja tulee lisää ja näin, että meneekö se sitten, kun nähdään se lopullinen versio, niin sittenhän se sitten se vasta tietää. Mutta näin. Sitten sitä odotellessa. Siinä oli hyvin multiplayeria. Käydään vielä toi zombit ihan äkkiä läpi ja sitten mennään, näihin uudempiin aiheisiin. Joo, itse asiassa jos tuohon liittyen, mitä tässä ollaan puhuttu tuohon pelaamiseen pääsemisestä, niin siihen liittyen vähän jatketaan tuossa näiden zombien jälkeen, että mikä mulla oli se pointti ehkä myös siinä. Jollekin tervetuloa takaisin. Ja nyt ollaan täällä tulevaisuudessa. Puhutaan vähän zombeista, eli trailerit on katsottu ja mahdolliset blogit ja muut Kyllä. luettu. Niin aloitetaan vaikka, että Vale, mitä mieltä olit tuosta trailerista kautta siitä 9 minuutin selitysvideosta, mikä tuli tonne Call of Dutyn sivulle. Elikkä siis materiaaliahan nähtiin nyt siis yllättävänkin paljon siihen nähden, mitä ehkä odotuksiakin oli sen suhteen, ja tietoa tuli todella paljon nyt kaikesta, että mulle tuli tosi innostunut fiilis, se näytti nyt taas niiltä zombeilta, mitä oli silloin joskus yhdessä vaiheessa, ja samaan aikaan sit on niinku näiden uudempien Black Opsien zombityyliäkin sitten tietysti otettu huomioon tälleen tässä uudessa Black Opsissa, mutta jotenkin tuntui se ehkä vähän lähempänä jopa sitä vanhemman tyyppistä zombikokemusta, ja mulla on tosi kovat odotukset nyt tällä hetkellä, ja sitten mitä trailerista sanoisi, niin se oli tosi mielenkiintoinen, että siinä oli tietysti tosi hyvä laatu se, graffat ja muut näyttää tosi hyvältä ja näyttää pyörivän tosi hyvältä, ja ympäristöt ja kaikki niin näyttää tosi lupaavalta nyt sillä nyt on tiivisti sanottuna tähän alkuun, että ennen kuin aletaan purkaa vähän osin mitä sitten loppujen lopuksi nähtiin, että tosi siistiä, että ne on nyt vähän luonut tarinaa siihen zombien taustalle, että mitä siinä on tapahtunut ja miksi tapahtuu ja miksi jatkuu sillä tavalla, miten jatkuu, että nyt ne lähtee sitten syventymään tuohon hommaan. Että yksi mappihan nyt tuossa tällä hetkellä tosiaan nähtiin, The Machine, mikä trailerissa oli ja siinä 9 minuutin First Look-videossa. Mitäs Felixi sulla äkkiseltään tähän nyt pintapuolisesti, ennen kuin lähdetään syvään luotaamaan? No siis kyllä mä tykkäsin, että se oli hyvin tehty se First Look ja vaikutti niinku toiminnoilta ja muilta on tosi sulavalle pelille. Tietysti grafiikat nyt on myös hyvät niinku ihan siinä multiplayerissakin. Kyllä.
mitä tuli niinku nähtyä. Että, mun mielestä se oli niinku hyvä balanssi tavallaan, että se oli vähän niinku just se vanhan tyylinen zombi, mutta ne oli kuitenkin tuonut siihen tosi paljon kaikkea niinku mekaanisia elementtejä lisää siihen gameplayhin. Mutta kumpikin vissiin tykkäsi siitä. Joo, oli mun mielestä tosi hyvän näköistä settiä, että niinku gameplay vakuutti nyt oikein kovasti tällä hetkellä tuossa, että mitä nähtiin sitä ensimmäistä pelikuvaa nyt itse siitä zombien pelaamisesta, niin lupavalta näytti, että näytti sieltä perinteiseltä zombilta ja kaikkea mitä tuossa tuli noita pelikokemukseen ja pelaamiseen liittyviä juttuja, niin huomaa, että ovat panostaneet myös siihen pelikokemukseen tosi paljon nyt noiden zombien osalta kaikilla osa-alueilla. Jep. Ja tosiaan, mitä nyt tulee tähän ekaan mappiin, mikä tiisattiin ja näin, niin tää on joku tällainen, niinku, tai tavallaan se on niinku, se pohja on otettu tavallaan Nader Untottenista, mikä oli ensimmäinen zombimappi ikinä. Tavallaan se on tavallaan siinä vissin keskellä tai siinä niinku pohjana, ja sitten ne on niinku laajentanut sitä sinne ympärille ja sitten tavallaan maan alle sitten. Okei, joo. Mä itse asiassa jotain pientä samaa tuosta luin, että palattu oikeasti sinne juurille kirjaimellisesti, mikä on tosi siisti juttu. Jep. Ja sitten vissiin tälle lyhyesti tarina on silleen, että se on joku tällainen paikka, missä justiinsa jotkut saksalaiset toisen maailmansodan aikaa on rakentanut jotain koneetta, Die Maschine tai jotain tällaista. En tiedä tarkkaan mihin, mutta jotain sketsi-juttua. Ja sitten jotain venäläisiä oli käynyt siellä ja ne telotettiin sinne. Ja sitten tavallaan se tehtävä on nyt, että tavallaan ollaan 80-luvulla ja tämmöinen CIA-ryhmä menee niin kuin tutkimaan sen alueen, että mikä homma siellä on. Ja sitten ne pääsee yllättymään, että wow, että mitäs täältä löytyy. Siellä on vähän enemmän kuin ehkä mitä odottivat törmäävänsä siellä mahdollisesti. Että sanotaan, että ei ehkä ihan niin elävää vastaanottoa välttämättä ehkä oletettu kuitenkaan, vaikka jollain tasolla oltiin ehkä valmistauduttu siihenkin. Jep. Myös mitä sitten introsta huomasi, niin, tai siis varmaan niin kuin hyvä selventää kuulijoillekin, että tässä ei tavallaan ole enää ne sellaiset vanhat hahmot, niin kuin oli, että se tavallaan se tarina loppui Black Ops 4, että on niin kuin tavallaan uusi luku kirjassa, mutta esim. Me nähtiin justiinsa se nainen siinä intro cutscene, mikä se on tämä just Samantha, eli tämän Dr. Maxisin se tytär, niin tavallaan se on niinku aikuinen ja vissiin se tietää jotain näistä zombisysteemeistä. Joo, en tiedä sen tarkemmin, mutta tämä on tavallaan mitä tiedetään. Joo, jotain pitää siinä, jos tuli se ilmeisesti just tämä D-Machinen intro-pätkä, mikä oli tosiaan siis, joka laittoi tuon zombimatskuun se 9 minuutin pätkän niin käyntiin silloin, mikä tuli, mitä nyt tässä puidaan ja vähän käydään läpi nyt kokonaisuudessa. Jep, mun on pakko sanoa kyllä just se avauskohta, kun toi Samantha kävelee siinä sateessa ja siellä on ne neonvalot ja kaikki. Niin ja ne grafiikat, niin se oli kyllä tosi näyttävä kohta. Joo, se oli ihan todella nätin näköinen ja värinen. Että kaikki niin kuin toimi visuaalisesti tosi hyvin siinä. Ja tosiaan se oli
introja varmaan. En tiedä, tietysti intro, niin varmaan suoraan ei sitä nyt suorasti tarvii varmaan sitä kautta, mutta varmaan ihan samalta näyttää siellä. Ja sitten pelikuva oli PlayStation 5 muistaakseni myös, jos en ihan väärässä ole. Mm-hmm. Että kyllä niin näytti pyörivän hyvin, että niin kyllä siinä raudassa niin voimaa näyttäisi olevan. Jep. Pitäisikö vielä... mikä sun mielestä oli niin kuin paras juttu nyt, kun näit ton jutun, näin, olit positiivisella fiiliksellä, mutta mikä sun mielestä oli niin kuin paras asia todeta ton pelin suhteen tavallaan, jos saat kiinni yhtään? Joo, että niin kuin, mulle ehkä... Tiedätkö? Joo, hyvä. Mulle ehkä joku semmoinen niin kuin tavallaan, mikä mulla niin kuin tossa oli kokonaisuudessa, mitä nyt tietä ollaan nähty, niin kuin just se esimerkiksi, että miten paljon niin siihen pelattavuutta ja pelikokemuksen, siis siihen on nyt mitä saatiin tietoa, niin siihen on tehty tosi paljon muutoksia zombien osalta, paljon uutta tavallaan pelikokemuksen kannalta, ehkä niin kuin tietynlaista sujuvuutta ehkä yritetään sillä niin kuin lisätä siihen ja niin kuin samaan aikaan tosiaan, kuten aiemmin mainittiin, että se on sitä perinteisen näköistä, mutta samalla vähän sitä niin kuin paranneltua versio siitä, niin se on mun mielestä tavallaan ehkä se, mikä mua innostuttaa siinä myös ehkä eniten, että niin kuin se pelikokemus on ehkä lähempänä sitä, mitä se oli silloin alkuaikoina, mikä tietysti on mulle semmoisena enemmän niin kuin zombien kokemuspelaajana ehkä on semmoinen sopivampi lähestymistapa, että niin kuin omalla tasollaan tosi siistiä oli niin kuin noissa Black Ops 3 ja näitä uudempia mappeja, mitä oli. Että niin kuin tosi hienoja kaikkia niin kuin erikoisia ympäristöjä ja vaikka mitä reittejä missä, mutta sekin tietysti kun tosi paljon oli mietitty ensinnäkin noitten easter eggien kautta tälleen musta tuntui välillä tietysti niissä kentissä, että sit jotenkin tavallaan jollain sana oli kuitenkin välillä tosi monimutkaisella osia, mutta jotenkin musta tuntuu, että nyt ehkä niin kuin enemmän taas ollaan vähän siinä perinteisemmässä lähestymistavassa, mikä niin kuin luo myös ehkä sitä helpompaa lähestymistä myös sitten tietyllä osaa zombeihin, varsinkin jos uusia pelaajia tulee, että zombeihinkin tämän lisää jatkumon kautta. Ja sitten tosiaan nämä, jotta näitä uusia päivityksiä siinä gameplayhin tuli, niin esimerkiksi se, että aina ottaisi pistoolilla, niin ilmeisesti onkin nyt sitten muuttunut kokonaan tämä niin sanotusti sen gameplay-kokemuksen ydin, mitä tähän mennessä on, että aina lähdetään pistooli kädessä tantereille niin sanotusti. Joo, siis mä näin Twitterissä, ja no lähinnäkin Twitterissä, niin moni ihminen oli niin kuin syvästi pettynyt, että tuossa ei aloiteta enää niin kuin pistoolilla. Ai joo, okei. Että niin kuin, täällä Twitterissä oli niin kuin kommentteja, että tavallaan niin kuin lyhennettynä, että peli näyttää tosi hyvällä ja kaikki mekaniikat, mutta koska sä et aloita pistoolilla, niin se pilas tämän koko jutun. Pilas. Ei se kyllä mun mielestä niin kuin millään saa pilannut, mutta okei, mä ymmärrän sen, kun se on ollut osa sitä pelikokemusta tähän mennessä aina, että niin kuin varmaan vaikea totuttautua porukalla tuohon. Voi olla, että moni sitten saattaa ajatella, että muuttuuko se liian helpoksi tai jotain, mutta niin kuin on ne varmasti ne pelisuunnittelijat tuon osannut ottaa huomioon. No siis mä sanon, että jos joku kuuntelijastakin kuuluu noin radikaaliin mielipiteeseen, että se aloituspistooli, niin kuin aloitushomma puuttuu tuosta pelistä, että se tavallaan pilaa kaiken, niin kannattaa sille ehkä pohtia vähän, että mitenkä tosissaan ton pelin sille ottaa, koska niin kuin zombeissa kuitenkin se päätavoite on, että pidetään hauskaa. Kyllä. Ja niin kuin zombeissa on hyvä olla asioita, jotka on vähän niin kuin OP. Kyllä. Niin kuin sä haluat tavallaan dominoida zombeissa. Niin se vaatii se myös oikeasti sitten. Mutta se on se osa sitä kokemusta siltä osin.
Ja siis mä ymmärrän sen pointin, että moni ajattelee, että jos sä aloitat tyhjästä ja sit sä niinku keräät pisteitä ja sit sä päivität parempia aseisiin. Mutta jos ollaan silleen rehellisiä, niin se pisteiden keräysvaihe, niin se on tosi lyhyt. Että niinku, jos mä vaikka pelasin esim. Black Ops 3 Zombie viime viikolla, niin ei siinä mene edes 5 minuuttia, kun sä saat jo jonkun paremman pyssyn. Ja niinku silleen, että loppujen lopuksi se niin kuin tavallaan väite siinä ei loppujen lopuksi hirveän pitkälle oikeasti ole kovin validi edes. Ei. Et jos sitä oikeasti miettii, niin se menee zombeissa niin nopeasti muutamien roundin jälkeen oikeasti, että sä lähinnä mietit vaan sitä, että niinku, miten sä pystyt niinku aina ennakoimaan seuraavan roundin, että miten sä selviydyt mahdollisimman pitkälle, että sä mietit siinä, että voi harmi, kun mulla on jopa tässä joku konepistooli kädestä ja joku konekivääri nyt, että voi hitsi, miksi mulla ei ole vaan sitä tyyliin niinku revolveria nyt tai jotain edelleen sitä jotain huonointa haulikkoa, mikä on ensimmäisenä ostettavissa. Jep. Ja sitten mun mielestä tuo osa sitä ehkä, mä niin veikkaisin, että tuo on osa sitä, että sillä yritetään ehkä saada vielä enemmän porukkaa pelaamaan zombeja, että se kynnys ei olisi niin iso lähteä pelaamaan niitä ja pitää hauskaa, että se ei ole niin vaikeeta. Niin. Ja siis tavallaan niin kuin lähtökohtahan on se, että tuo kenttä, mikä on nyt ensimmäisenä, niin se on CIA, tämmöinen erikoistiimi, joka menee tutkimaan sen alueen. Niin totta kai niillä on jotain muuta kuin vaan pelkkä pistooli. No sillä on ihan loogisesti ajatella. Totta kai ne menee sinne niin kuin jonkun ison pyssyn kanssa, pistoolin kanssa, muutaman ehkä naattivyöllä. Tällaista. Niin kuin, ja niin kuin, miksi myös on positiivinen juttu on se, että nyt kun ne hahmot ei ole sidottuja mihinkään tiettyihin, vaan että sä voit just vaihtaa sitä sun hahmoa tavallaan, niitä skinejä YMS, niin se lisää sellaista niinku kustomointia tuossa pelissä. Ja just kun sä voit vaihtaa sitä sun aloitusloadouttia, niin se antaa sulle syyn kehittää aseita ja jotenkin avata eri kombinaatioita, että sä voit aloittaa vaikka jollakin vielä siistimmällä, vaikka haulikolla. Kyllä. Tai assault riflellä. Että se tietyllä tasolla niin kuin ehkä jopa monipuolista ja antaa lisää tasoja niin kuin tuohon tavoitteelliseen ja kehityspelaamiseen niin kuin zombien osalta. Että se ei ainoastaan sitä suoritusjuttua pelkästään ole siltä osin, että kuinka pitkälle mä pääsen roundeissa, vaikka sulla on muitakin tavoitteita siinä ohessa. Jep. Ja siis tällaistähän toki oli jo niin kuin Black Ops 3 lähtien ainakin, että niitä aseita pystyi kehittämään ja niihin sai avattua attachmentteja ja näin. Se oli jo ideana tosi hyvä, koska se antoi sulle syyn tavallaan aina niin kuin ottaa uuden aseen, ampua sitä zombeja ja kehittää se täysille, ottaa uusi ja näin. Mutta sitten tämä mekaniikka vielä tavallaan vie sen niin kuin vielä pidemmälle. Kyllä. Että se niin kuin antaa sulle tekemistä oikeasti niin kuin pitkäksi aikaa ja sellaista mielekästäkin tekemistä. En toki tiedä, se voi olla, että ne aseet on tosi huonoja ja mitään ei tapahdu ja se on hirveän vaikea. Niin, ja sitten tavallaan ei kiinnosta, mutta aika isosti epäilen, että niinkään. Sepä justiin se, että tulee turhautuminen saman tien sen homman, kun oletit, että luistaisi paremmin hommat, mutta sitten ei todellisuudessa ollutkaan niin helppoa kuin olaitit, mutta mä veikkaan, että porukka tulee just yllättymään tuossa, että mitenkä oikeasti, no siis lähtökohtaisesti, että jos ne vaan onnistuu noiden pelaamaan pelimekaanikkoja viimeistelyssä ja muuta ennen julkaisua, mutta siis olettaen nyt, että vaikka että he onnistuvat, mitä tietysti kaikki toivoo, niin tuossa on niin paljon potentiaalia loppujen lopuksi. Ja sitten tosiaan nämä loadout-jutut ja se, että pystyt niitä tekemään
ja sitten että kehität näitä aseita ja muuta, niin se on siis cross-kehitystä sitten niin kuin multiplayerinkin rinnalla. Että se ei ainoastaan ole erikseen kummassakin. Sehän olisi tietysti vielä omoitus erikseen, mistä vaan mä veikkasin, että siitä voisi ehkä äkkiseltä alkaa tulla kritiikkiä ja muuta. Sanon, että munkin mielestä siinä on iso kysymysmerkki, että miksi näin olisi tehty. Mutta kun tämä on tehty nyt sillä, että sä pystyt kehittämään niitä aseita molemmissa, ja ne kehitykset tulee molempiin zombeihin sekä multiplayeriin, mikä on mun mielestä tosi hyvä juttu. On. Se motivoi. Just, jos sä grindaat multiplayerissa vaikka jonkun aseen tai jotenkin saat hankittua sen, niin sä voit sen sama aseen ottaa zombeissa ja mennä sillä pelaamaan. Toisessa suoriutuminen palkitsee sitten myös toista puolta. Ja sekin, että zombeissa suoriudut hyvin ja sä oot sieltä itsellesi kehittyä asetta ja tälleen näin, niin sit sä pystyt multiplayeriin mennä nakuttaa niillä myös. Että ne niinku tukee toisiaan ne kokemukset siinä. Jep. Että se on tosi isoja juttuja. Jep, ja sitten just tää on varmaan aika iso, mistä voisi vähän puhua, on just tää Battle Pass, Kyllä. mikä nyt on, ainakin oli viimeisimmässä kodissa, niin tavallaan, kun se Battle Passikin nyt on, niin kuin, vaikuttaa zombeihin, Warzonein, multiplayerin, kaikkeen, niin tavallaan se tuo sisältöön nyt niin kuin kaikkiin pelimuotoihin, eikä vain niihin tiettyihin. Tämä tieto tuli siinä selväksi nyt siinä tietopläjäyksessä, mitä meille annettiin. Battle Plus on osana tätä myös tätä zombikokemusta. Niin se on just siistiä, että tavallaan sä voit pelata vaan zombeja, jos sä haluat, tai sä voit pelata vaan multiplayeria ja sä saat niin kuin ne kaikki asiat kuitenkin, niin kuin, jos sä haluat. Ja tavallaan ei tule sellaista fiilistä, varsinkin sen Battle Passin kanssa, että ei hitsi, että nyt mun pitää pelata vaikka Warzonea, koska muuten tämä Battle Pass ei niin kuin mene eteenpäin. Että jos mä pelaan nyt zombeja, niin mulla menee niin kuin niitä Battle Pass-päiviä hukkaan. Kyllä. Että se on ihan hyvä huomio. Kyllä. Että tosiaan niin siinä on mietitty tosi paljon näitä kaikkia osa-alueita, että jos porukka on niin kuin maksaa vaikka sitä Battle Passista ja haluaa sitä käyttää, niin sitten niillä on mahdollisuus sit saada noihin kaikkiin niitä lisäetuja ja hyötyjä siltä osin. Mutta sitten tähän liittyy taas vastapainona, koska monille tämä on myös varmasti sitten semmoinen iso kysymysmerkki, jotka ei välttämättä nyt seurannut esimerkiksi julkistusta, niin voi olla silleen, että no niin, maksaako siis nyt kaikki, mitä me saadaan? Ei, kaikki kentät tulee zombeihin ilmaisena kaikille pelaajille. Se on iso. Se oli harvinaisen selkeäksi tehtynä siinä videolla, että kaikki kentät saadaan ilmatteeksi. Se oli lupaus, mitä meille annettiin, mikä on niinku taas tosi iso juttu, koska lähtökohtaisesti kaikki zombikentät, mitä olet halunnut lisää, niin on maksanut aina. Ja no, ei tietysti mahdottomia, mutta kyllähän ne jonkun verran aina maksanut, kyllä niitä on kuitenkin tullut aina tietyn kokoisina setteinä lisää. No se on sen verran, että se jakaa pelaajakuntaa. Kyllä. Ja sitten just, että osalla jää jotain mappeja kokonaan pelaamaan. Mikä on harmillista, mutta nyt tuetaan sitä pelikokemusta tolla, että annetaan ne mahdollisuudet kokeilla näitä kaikkia kenttiä päästä pelaamaan, niin veikkaan, että multiplayerissakin niin paljon monipuolisempaa settiä enemmän porukkaa nyt liikkeellä sitten tämän jälkeen niin kuin zombeissa, kun kaikki pääsee pelaamaan kaikki, kun kyllä se muuallakin rehellisesti sanottuna, että niin kuin noissa viimeisimmissä BOissa, mitä itse pelasin, tietysti ehkä lähimpänä siitä on niin kuin 3, niin osalta myös se kyllästyminen ehkä zombeihin meni siinä, että kun ei tullut niin paljon pelattu, niin se kynnys ostaa lisää mappeja esim. Zombeihin oli sitten suhkot iso ja sitten ei oikein jaksanut niitä tiettyjä mappeja niin paljon nakuttaa, plus sit kun ei ollut oikein porukkaa kenen kanssa nakuttaa sitä, niin laski vähän innoa ja sitten se vähän niin kuin sit jäi myös siltä osin, niin mä veikkaan, että tämä on semmoinen juttu, mikä pitäisi niin kuin muakin esimerkiksi nyt oikein hyvin zombeissa vielä mukana, niin kauan kuin se elinkaari niillä zombeilla on nyt sitten, kun tulee sitä uutta sisältöä. Jep. Se on tosi hyvä juttu. Yksi muuten seuraava asia varmaan, mistä on hyvä vähän puhua, on noi
tavallaan ne vanhat perkit Kyllä. teki paluun. Ja ne teki paluun, ensinnäkin ne perkkikoneet näytti todella tyylikkäille. Jep, oli kyllä nättejä. Vähän samaa, vähän uutta, mutta tuttuja kuitenkin loppujen lopuksi, että heti tunnisti. Jep. Ja ne tulee vielä takaisin vielä niin kuin parempina ehkä, koska täällä ollaan tavallaan Treyarch varmisti, että ne perkit on niin kuin kehitettävissä. Tavallaan niin kuin niitä, sä voit kehittää niitä perkkejä. Tuo on tosi iso. Onko sitä ollut aiemmin? Onko tuo niinku ihan uudistus vai onko se vaan nyt iso juttu? Se on ihan niinku uudistus, että ei ole aiemmin ollut. Joo, ehkä niinku jossakin, mä muistan tuossa Revelationsissa, siinä pystyy jo tekemällä jonkun oudon jutun, pystyt saamaan jonkun sellaisen niinku Violetin, Juggernautin ja Stamin apin tyyli, että sait niinku jonkun päivityksen siihen päälle, mutta se on niinku lähin, mikä on... Tuo on nyt oikeasti uusi gameplay-juttu taas, mikä on niinku tuo monipuolisuutta sen pelikokemukseen, että onko se tullut tarkempaa tietoa, miten se käytännössä toimii, se perkkien päivittäminen, että onko se pisteillä sitten niinku... Mä en oikein ole varma, että se voi olla, että... Tai kun moni on sanonut, kun ne on nähnyt ne perkkikoneet, niin se näyttää sille, että siellä sivuissa olisi jotenkin kaksi sellaista semmoista slottia jotenkin. Tai tiedätkö, okay. Että se niin voisi lisätä jonkun palaan. Että se vähän niin kuin voi olla joku löydettävä juttu, esimerkiksi vähän easter egg-tyyppinen juttu tai jotain vastaavaa. Tai suoritus. Mä veikkaan, että vaihtoehdot on, että yksi on, että sä siinä pelissä teet jonkun pienen tehtävän ja saat sen. Toinen on, että sun pitää vaan jotenkin vaikka, että sä pelaat Juggernautilla ja sitten vaikka kun oot selvinnyt 100 roundia se perkin kanssa, niin sitten sä saat jonkun, siitä sen niin kuin versio 2. Tästä yksi voi tietysti olla, että sun pitää vaan jotenkin muulla tavalla ostaa se jotenkin sieltä jollakin pisteellä. En osaa sanoa, mutta vaikka että nuo on ne vaihtoehdot. Tietysti se voi olla, että niillä on joku semmoinen, mitä mulle ei tule mieleen. Ne on keksinyt ihan jonkun oma uuden jutun sillekin päivityssysteemille. Onhan sekin hyvin mahdollista tietysti, mutta tosiaan niin perkkejä oli vanhoja tuttuja, mutta nyt en tiedä, onko sulle selvinnyt sit enemmän, mutta oliko se niinku yksi ainakin, että mahdollisesti uusi perkki tai joku muu systeemi, se oli se joku videopelikonesysteemi, mikä nähtiin siinä trailerissa. Onko sulle selvinnyt yhtään? Joo, Elemental Pop, se on niinku se vaikea sanoa, onko se sinällään perkki, kai se on. Okay. Mutta se ollaan varmistettu, että sä pystyt tavallaan sen perkin avulla muuttamaan sitä niin kuin, tavallaan ammustyyppiä sun niin kuin, aseesta. Eli kuulostaa aika niin kuin, lähelle, mitä esim. Just Black Ops 3 tuli tää niinku double pack punch, että sä sait tavallaan jonkun efektin siihen sun pyssyyn. Okei. Okay. Että että jos sä ammut sillä pyssyllä ja sitten vaikka niinku 20 sekunnin välein, niinku, tiedätkö, se ampuu semmoisen niinku, tavallaan semmoisen erikoisemman kudin, mikä tekee vaikka enemmän lämää tai tiedätkö, silleen. Että semmoinen vähän niin kuin bonuspanos, semmoinen erikoispanos aina välissä. Tuo on kyllä siisti, että odotan kyllä mielenkiinnolla, että mitä tuolla antaa sitten gameplayhän, mitä kaikkea se oikeasti, mihin se pystyy sitten käytännössä. Niin, ja sitten kun just ennen se oli, että jos sä halusit se, niin kuin vaihtaa se efekti, tai niin kuin halusit sen efektin siihen aseeseen, minkä niin kuin haluat, niin sun piti niin pitkään pakkapuntsata, että sä vihdoin sait sen siihen aseeseen. Mutta mä veikkaan, että toi on jotenkin, kun
siinä koneessa on niinku 4 nappia, joku semmoinen joystick, en tiedä. Niin, joku semmoinen... Voikohan se olla, että sä pystyt niinku suoraan valitsemaan, minkä sä haluat. Teoriassa. En tiedä. Paha sanoa, miten pitkälle ne on rakentanut sitä konetta niin sanotusti. Miten monipuolisen systeemin ne on sitä tehnyt. Hyvinkin mahdollista. Että tuo vaikuttaa kyllä tosi siistiltä, että perkkien kanssa pelaamista on kyllä luvassa nytteen. Joo. Ja just... No aseista varmaan pitää vielä se sanoa, että niin kuin aseiden kehittämisessä on niin kuin nyt niin paljon materiaalia, että ei pitäisi loppua tekeminen. Joo, koska ei. Varmaan säkin kuulit, kun ne puhuu siinä First Lookissa, että tavallaan kun sä pelaat sillä jollain tietyllä aseella, niin siitä voi tulla lopussa semmoinen niin kuin Uber-ase. Tai joo, ne sanoo vielä just nimenomaan käytti mun mielestä tätä kyseistä termiä siinä. Jep. Että jos me nyt mietitään, että sä voit kehittää sun pyssyä, sit sulla on loadoutit kautta se gunsmithi, jolla sä voit niinku twiikata sitä asetta tavallaan, että vaikka damage nousee tai range tai tiedätkö just kaikkea tämmöisiä hienosäätöjä siihen aseeseen. Sitten meillä on nämä aseen tavallaan niinku harvinaisuudet, mitkä esimerkiksi Fortniteissa, missä muissakin peleissä, eli on, tiedätkö, niinku, on vaikka AK-47, niinku harmaa tavallaan niinku harmaa harvinaisuus, mutta sit siitä se paras on vaikka violetti, niinku joku legendari. Kyllä, että on niinku eri tasoisia versioita, niin. Kyllä. Ja sitten kun on vielä pakkapunchi ja sitten mahdollisesti vielä se alternative ammo upgrade. Niin... Me ollaan aika hullua settiä luvassa. Varsinkin silleen, jos puhutaan oikeasti näistä zombipelaajista, niin kuin, jotka oikeasti nakuttaa menemään niin kuin päivätolkulla. Esimerkiksi zombitupettajat, jotka nakuttaa päivätolkulla menemään, niin niillä tulee olla luvassa aikamoisia settejä siellä. Jep. Ja mä vaan mietin, että nähdäänköhän me ensimmäistä kertaa zombit, missä jollakin isoimmilla roundeilla, vaikka niin kuin round 50 eteenpäin, että sä voit vieläkin ampua sellaisilla normiaseilla, että sun ei tarvii vaihtaa niin kuin sun tyyliä, että nyt sun pitää niin käyttää trappeja tai niitä wonder weaponeita tai totta. tällaista. Voitkohan se, niin kuin, jos sä kehität vaikka jonkun MP5, niin pärjäät sillä. Se on niin tehokas, että sä voit jollain 70 rundilla vaan ampua niin kuin päähän zombeja, ne tippuu vieläkin. Mä veikkaan, että hyvinkin saattaa mennä siihen, niin kuin, että palkitaan sitä suorituspelaamista siltä osin, jotka oikeasti pelaa sitä peliä tosi paljon, niin palkitaan sitä pelikokemusta tuolla tavalla. Kaiken järjen mukaan mun mielestä kuulostaisi niin kuin loogiselta. Se olisi tosi hyvä. Kyllä. Tosi hyvä. Mutta joo, yritetään pitää tämä sessio suht aikarajassa, mutta käydä vielä toi läpi, tai mitä mieltä sä oot, että nyt on tavallaan uusi tapa lopettaa niin kuin zombipeli. Kyllä, mulla oli itse asiassa myös mielessä tämä sama asia. Eli there's a way out tällä kertaa, että ei ole no way out muuta kuin kalmon kautta, mutta tällä kertaa on reitti poistua sieltä kesken homman. Jep. Onko se siis tarkempaa tietoa tullut, miten se käytännössä toimii, kun mulle se ei niin hyvin ole selvinnyt? No siis mitä mä oon ymmärtänyt on, että sä kai... Mä en tiedä mitä sun pitää tehdä, mutta jossakin vaiheessa sä pystyt avaamaan sen ja sit sä jotenkin niinku varmaankin pyydät apua ja sitten ne zombispawnit jotenkin nopeutuu, että se niin kuin menee tosi paljon vaikeammaksi ja sitten sun pitää selvitä joku tietty aika. Ja sitten mä luulen, että joku tämmöinen helikopteri tulee hakemaan pois sieltä. Okei. No siis mun mielestä on silleen tosi siisti oma, että varsinkin jos siinä on tommosia lisähöistä, mutta mä mietin vaan sit käytännössä, niin kuin, että miten se sitten vaikuttaa, että jos sä epäonnistut, niin miten siinä niin rankastaako siitä jotenkin tai tälle, jos sä epäonnistut siinä yrityksessä ja palkitaanko, jos sä onnistut siinä yrityksessä. Varmaan tietysti jotain kokemuspisteitä ja tälleen, mutta mitenköhän se käytännössä niin kuin
mikä se idea siinä sitten on. Ja mikä on se palkintosysteemi niin sanotusti siinä. Mitä luulet? No, mä veikkaan, että se on vaan, että kun sä pyydät apua, niin sä joko hyppäät siihen kopterin kyytiin tai sitten sä vaan kuolet. Kyllä. En tiedä, miten ne on ajatellut, mutta luulisi, että siitä pakenemisesta saisi jonkun XP-boostin ja voisi kuvitella, että mitä isompi roundi on, kun sä pakenet, niin sä saat tavallaan niin kuin paljon isompana sen. Niin, kaiken järjen mukaan. Että suhteutetaan se suoriutumisen taso siinä. Kun nyt esimerkiksi niin kuin, vaikka monilla on silleen tavoitteena, että pelaan round 100 sen, vaikka joka mapissa, niin nyt se ei ole vaan, niin kuin, että vedän round 100 ja sitten niin kuin lopetan peliin tai niin kuin räjäytän itteni naatilla. Kyllä. Vaan että nyt se menee siihen, että sä vedät roundita 100 ja sitten sä pakenet sieltä. Niin. Jep, miten siinä on tavallaan jonkinlainen järki lopettaa peli. Niin. Mä muuten mietin, että onko se niinku tavallaan, että sä kokonaan lopetat sen, vai pystyisikö se niinku palaamaan ja jatkamaan, että olisiko, että ne antaa semmoisen mahdollisuuden, että se olisi vielä mahdollisuus jatkaa siitä, mihin sä jäit, jos sä onnistut pakenemaan. En usko, mä veikkaan, että se on vaan, että se loppuu pelissä. Niin voi olla. Sillä jos meni semmoisen, että porukka vettää jonkun ihan hulluun roundia asti ja sitten alkaa se, että nyt ei niinku vittu mennä jaksa enää, niinku kädet ei jaksa enää naputtaa, että selviäisi tästä hommasta. Mun pitäisi ottaa tauko tai jotain muuta, että mun pitäisi saada tauko tässä välissä. Niin olla se, että selviydytään tohon ja päästään pois ja sitten voi tulla teoriassa takaisin vaikka viikon päästä. Ehkä se ei ole se, mitä ne hakkee tuolla pelikokemuksella. Ei. Lähinnäkin mun mielestä tämä oli just ratkaisu siihen, että just tällaiseen niin roundi-tavoitteelliseen pelaamistyyliin, että just kun sä haluat sen roundi 100 sen, niin sitten sä pakenet sieltä ja homma on selvä. Kyllä. Että se on niin kuin, tällaista realistisesta näkökulmasta niin on ihan järkyttävä urpoa, että sä selviydyt johonkin tiettyyn pisteeseen, että sä räjäytät itsesi naatilla. Niin, että ei niinku, ei. Ja tavallaan, niin kuin, että sä et pääse koskaan pois sieltä, mikä on niin kuin, siinä mielessä epäloogista, että esim. Kun ne etenee siinä tarinassa, niin totta kai ne pääsee pois niin, sieltä, tietenkin. koska ei ne koskaan, milloinkaan ne päätyisi sinne uuteen mappiin. Ei mitenkään muuta. Ei niin. Et nyt siihenkin ehkä tietyllä tasolla tuodaan semmoista loogisuutta tuolla uudella pelirakenteellisella muutoksella. Jep. Mutta mukava oli keskustella sun kanssa zombeista. Kyllä, että jätettiin tää tähän vähän myöhempään, kun ajateltiin, että turhasta on vaan pelkästään spekuloida läpi, vaan että odotetaan, että video tulee ja käy sitten videon tulon jälkeen läpi tää homma. Ja sitten kun on tosiaan avautunut se tieto vielä pikkusen paremmin ja parempi saada juttua. Ja kyllähän tämä juttua näkee lähtikin ehkä jopa vähän odotettua enemmän, mitä oltiin tuossa aiemmin mietitty, mutta hyvä vaan, niin tulee teillekin kuuntelijoille ainakin siellä sisältöä toivon mukaan jonkinlaista ymmärrystä, mitä kaikkea nyt tässä saatiin zombien osalta jo tähän mennessä. Varsinkin jos on henkilöitä, jotka on kiinnostuneita, mutta ei joko itsellä ole aikaa tai mielenkiintoa niin paljon välttämättä perehtyä asiaan, tai sitten ei ollut välttämättä edes tietoa koko asiasta syystä tai toisesta. Tai ehkä jollekin, joka tiesikin asiasta jo jotain, niin ehkä jotain täydennyksiä, mistä ei ollut vielä saanut kuullakaan. Jep, mä luulen, että tässä oli aika hyvä paketti. Me käsiteltiin pääosin kaikki, mitä on tullut. Kyllä. Niin kuin ei ehkä ihan kaikkea niippelijuttua, mutta käytännössä, niin kuin, että jos tämän pätkän kuuntelee, niin pitäisi tietää, mitä odottaa. Kyllä. Ja mä oon henkilökohtaisesti niin just eniten innoissani tuosta zombipelimuodosta, ja mä ehdottomasti kyllä aion varmaan aikataulun puitteissa, niin yritän grindata zombeja sitten, kun toi peli julkaistaan. Joo. Että kyllä niin kuin itselläkin, että kyllä sinne pelikentille hypätään zombien osalta vaan heti, kun on mahdollista. Että mulla voi olla, että rajoittaa tosi ehkä se, kun ajatuksena oli tuo 5 puolella
aloitella peliä, niin nyt saattaa olla, että nuo markkinat vähän taistelee mua vastaan tämän asian suhteen, niin pitää nyt seurata, että mitenkä ennemmin tai myöhemmin sinne päästään, mutta kyllä sinne pelikentille hypätään myös. Jep, mutta tämä oli tällainen pätkä varmaankin. Me palataan seuraavaksi taas menneisyyteen ja en muista jompikumpi meistä ottaa siellä kopiin. Kyllä. Tämän musiikkikatkon jälkeen. Hei hei. Hei hei. Joo, eli tervetuloa takaisin. Siinä tuli vähän selitettyä zombeista juttua. Ajateltiin, Kyllä. että liitetään sitten erillisenä liitetään Väliosioksi tohon kohti, että se olisi ihan hyvä käydä kuitenkin läpi. Me mietittiin, että turha meidän spekuloida sitä, että mitä se tulee olemaan, jos meidän pitää odottaa oikeasti vain päivän, että me saadaan se traileri. Tosiaan tällä hetkellä me ei tiedetä vieläkään, mutta tuossa äskeisessä osiossa me tiedetään, jotenka kiva juttu. Mutta palataan vähän ajassa taaksepäin, niin sanotusti. Tosiaan PlayStation 5, se on kyllä, tulossa. Siitä olisi vähän pientä asiaa. Olisiko sulla jotain sanottavaa PlayStation 5? Kyllä. Että tosiaan kun tuossa vähän aiemmin sivuutin asiaa sanomalla, että sitten kun pääsee pelaamaan, niin johtuu siitä, että kun tässä tällä hetkellä olen nyt viimeisen viikon ajan seuraillut tuossa noita verkkokauppoja, niin ennakkoerät alle viikkoon myi loppuun jokaiselta tarjoajalta, jos nyt en ole onnistunut sivuuttamaan. Ainakaan näitä isompia tarjoajia, jopa puhelin tavallaan nämä yhtiöt ja niiden liittymien tarjoajat, jotka näiden puhelimen ohjeissa myös myy konsoleitakin ilmeisesti nykyään, varsinkin näitä uusia, niin Elisa, Saunalahti ja vastaavat, niin heiltäkin on loppu nämä. Tällä hetkellä tulevat digitaaliset sekä levyasemalliset versiot. Ja näyttäisi olevan kaikissa muissa giganteissa ja verkkokaupoissa ja vastaavissa, että sen varassa olleet, miten kaupassa riittää sit konsoleita julkaisupäivänä, että saako esimerkiksi julkaisupäivänä se hankittua, mutta näillä näkymin ainakaan ei ennakkotilausversioita saa vielä. Ja vähän pelottaa, että kaupassakaan ei hirveästi tule olemaan, koska tuossa oli, mitä lueskelin tietoa, niin nuo esimerkiksi Gigantti oli ilmoittanut muistaakseni jossain vaiheessa, en tiedä onko enää siellä verkkokaupan sivulla, oli ainakin, että kyllä, että seuraava erä sitten on julkaisupäivänä myymälöistä, mutta seuraava ennakkotilauserä jossain verkkokaupassa luki, että olisi vasta ensi vuoden puolella. Eli lisää konsoleita on tulossa vasta sitten ensi vuoden. Kyllä, eli verkkokauppa.com sanoi, että ensimmäinen erä konsoleita on alustavasti loppuun myyty. Tekemällä tilauksesi nyt menevät konsolitoimitukset vuoden 2020 alkuun. Eli näyttää vähän huolestuttavasti siltä, että aika rajallisesti on joulumarkkinoille tulossa noita konsoleita. Kyllä, 21 alkuun. Ja muistaakseni jossain oli mainintaa, kun lueskelin uutisia, että helmikuussa olisi tulossa toinen erä konsoleita sitten. Mutta jos ajatellaan, että Suomi-markkinoilla näin nopeasti alle viikkoon myy ennakkotilaukset loppuun ja näyttää siltä, että seuraavan kerran saa vasta ensi helmikuussa, niin onhan tuo nyt vähän huolestuttava tilanne konsolin tarjoajalta. Joo, saa nähdä miten se kehittyy. Mutta tosiaan näillä näkymin, niin Suomessa PlayStation 5 on saatavilla 19. marraskuuta ja hinta on 530 €. Kyllä, keskimäärin jossa on verkkokaupoissa on jopa 550 pyydetty kyseisestä konsolista, joka on siis jo pelkästään tuo 530 on lähtökohtaisesti
muutamia kymppejäkin jopa kalliimpi kuin kilpailijansa, eli Microsoftin Xbox Series X:n hankkiminen, joka on ilmoiteltu jopa 510 hintaan. Nyt en ole katsonut, miten nuo myymälät niitä nyt tarjoaa. 510 €. Ja tulee 10. Kyllä. marraskuuta Suomeen. Eli sehän tulee jo hyvinkin pian suhteessa jopa tähän PlayStation 5, joka tulee vasta melkein 10 päivää myöhemmin. Ja ennakkomyyntihän tälle Xboxille itse asiassa on nyt ollut viikko sitten aika lailla tarkalleen. Eli jos kuulette tämän podcastin, niin olette jo missannut sen. Niin kuin PlayStation 5:nkin tässä tapauksessa. Aivan. Eli sitä en ole varma nyt, miten tuo Xboxin tilanne, että onko heillä se niin huolestuttava, kun Sonylla näyttänyt olevan noiden pleikkareiden suhteen, että en tiedä, onko maailmantilanne vaikuttanut asiaan vai onko konsoliosat käynyt liian kalliiksi tuotannon kannalta, niin miksi noita konsoleita tulee nyt niin vähän. Et kun tähän mennessähän, kun on julkaisut tullut PS4, PS4 Pro, PS3, niin ei mun mielestä missään vaiheessa ollut näin huolestuttavan näköistä tilannetta, mitä nyt näyttää olevan noiden konsoleiden suhteen, että vasta niin kuin melkein 4 kuukautta myöhemmin saat konsolis, kun et ennakkotilannut sitä heti ennakkotilauksen julkaisupäivänä. Joo, hullu kyllä. Se on... aika rajalliset pelikentät tulee jopa kodinkentillä olemaan nyt pleikkarin osalta, jos tältä näyttää. No, onhan tietysti maailmanlaajuisesti konsoleita liikkeellä, mutta jos Suomikin saa noin vähän suhteessa, niin en usko, että ulkomaan markkinat hirveästi paremmalta näyttää. Jep. Ei välttämättä kyllä. Mutta kodikinhan julkaistaan, oliko se 13. marraskuuta? Eli just itse asiassa, jos ajatellaan, niin kaiken järjen mukaan boksilla porukka pääsee pelaamaan ennen pleikkaria ja Next Genillä. Pleikkarilla pitää odottaa vielä, ellei tietenkin, jokuhan saattaa tietenkin saada oman pleikkarinsa jostain ulkomailta tai mistä. Hei, itse asiassa tuohon... Kyllä. Itse asiassa tuohon oli mulle 13. päivähän nyt taitaa olla Yhdysvalta, Kiina ja YMS pleikkarin julkaisu, että Eurooppa kuuluu näihin alueisiin, mitkä saa konsolin 6 päivää myöhemmin. Et kyllä jotkut pääsee ilmeisesti julkaisupäivänä nakuttelemaan mahdollisesti sitten, jos on sattunut vaan konsolikäsi. Et sehän on tietysti hieno juttu siltä osin, että se on hyvä, mutta toista itse kuulun siihen porukkaan, jolle ei näytä sitä Pleikkari 5 ainakaan vielä joulutontut kantelevan kuusen alle pukin kanssa, niin voi olla, että joutaa takaisin soittaa pukille sitten ensi vuoden puolella, että joko niitä konsoleita olisi tullut lisää, tai sitten voi olla, että mä itse kävelen kaupan ovesta sisään ja käyn kaappaamassa sen konsolin, kunhan vaan sellaisen saan. Tietysti onhan niitä hermanneja, jotka on ennakkotilannut sen 10 PS5 ja sitten ne myy jollain 600. Kyllä. Ehkä jos sehän se, jos haluaa sen nähdä, että mitä itse en tullut edes ajatelleeksi, kun en tiennyt, että ne erät on noin rajallisia. Jos olisin tiennyt, olisin voinut kuulla näihin henkilöihin, jotka olisi vaan ostanut sen pleikkarin heti itsellensä niistä ennakkotilauksista. Ja vaikka olisin se ostanut itselleni ja nähnyt, että ne loppu jo, niin olisi ihan mielenkiinnosta voinut pistää kyselyä, että mitä porukka olisi valmiina maksamaan mun pleikkarista. Että olisin ehkä jopa jaksanut odottaa, jos olisin saanut siitä vaikka satku jopa voittoa tai kenties jopa huomattavasti enemmän, jos porukka on niin kovassa hingussa konsoliosalta. Niin. Että siinä olisi ollut kovat voitot kääriä, että sanotaan näin, että niille kulmakadun nuuskakiekoillakin jää kakkoseksi helposti Pleikka 5 ostoksille, että ostat vaan pari konsoleja, ei tarvitse käydä Haaparannasta hakkea pakettiautollista, niin olisi ollut paremmat diilit käynnissä. Yeah. Ja helpommat diilit. Emme siis todellakaan rohkaise mihinkään tällaiseen nuuskan kautta muidenkaan tupakkatuotteiden käyttöä. Kumpikaan meistä ei itse henkilökohtaisesti näitä käytä eikä todellakaan halua käyttää.
Aivan. Mutta joo. Mutta Xbox tulee vähän aikaisemmin ja sitten Xbox halusi julkaista myös tällaisen Series S-mallin, joka on niin 310 €. Niin tämmöinen halvempi Xbox-versio. Se päihittää pleikkarinkin digitaalisen, joka on 430. Eli 100 kalliimpi kuitenkin vielä. On hyvä, mä näin joku tämmöinen meemi tai tällainen juttu, että tällaisilla vanhemmilla tulee pieni ongelma jouluna, kun ne haluaa ostaa lapsellensa uuden Xboxin, niin kuin on Xbox Series X, Xbox Series S, Xbox One X, you know. Niitä riittää. Pitää kyllä sanoa, että Xbox Series X on jotenkin tyhmä nimi. Koska Joo, en mä oikein älyä mikään. Ei se ole hirveän mediaseksikäs ainakaan mun Ei, mielestä. ja sit just kun niillä on niin monta näitä tolleen sekoittavia. Just tuo, että kun kaikki on niin hirveän monimutkaisia ja pitkiä ne nimet, ne ei niin kuin erotu toisistaan. Siis PlayStationilla on täydellinen kaava. Siis ainut mikä on, niin saattaa olla S- tai Pro-malli, mutta niistäkin sä tiedät, koska niissä ei ole 4 eri määrittelevää termiä ja niistä se viimeinen yleensä on vasta, mikä erottaa ne toisistaan. Niin siis olisi ollut ehkä jopa parempi, jos ne olisi vaan tehnyt jonkun, tiedätkö, jonkun lyhyemmän nimen kuin Xbox 4 tai jotain tällaista. Tai Xbox X. Mutta se olisi ollut vähän outoa, mutta en mä tiedä. No okei, nyt kun sanoo se ääni, niin se kuulosti aika kämäseltä kyllä. Mutta joku niinku... Tai joku Xbox Next. Siis... Niinku, en mä tiedä. Se on ei se täydellinen, mutta niinku joku tällainen. Mutta siis silleen niinku se olisi erottunut niistä muista ainakin, että se on niinku ihan erityyppinen nimitys. Jep. Sitten tosiaan niin... Ehkä näistä konsoleista ei hirveästi varmasti tekniseltä puolelta hirveästi tuohon hifistelypuoleen mitään sanottavaa ainakaan itsellä, että noista osista osaa sanoa, että kumpi on parempi missäkin asiassa, mutta sanotaan näitä niin kuin paljon lupaavia näitä uuden teknologian hienoja juttuja, niin itse asiassa mä tässä on tietoa pikkusen, niin ilmeisesti PlayStation niin tukee jopa 120 freimiä sekunnissa. Et se on niinku, nyt aletaan mennä niinku oikeasti jotenkin pelottavankin niinku nopeaksi ruudun päivityksestä. Mä kyllä odotan kovasti, että mä näen tuolla ruudun päivityksellä niinku pelikuva, että kun se 60 fpskin näyttää niin hullulta, niin niinku 120, niin mä en usko, että silmä enää erottaa sitä eroa välttämättä kovin paljon, mutta kyllä mä veikkaan, että siinäkin voi olla aika mielenkiintoista. Ja sitten miten se oikeasti pyörii. Et miettii, että 120 kuvaa sekunnissa ja haluat vaikka 4K:na pelata, niin aika paljon vaatii suorittamista konsolilta, että onkohan se sen takia, että no konsolit tulee niin pienissä määrissä, kun maksaa tuommoiset osat, että saadaan tuommoinen konsoli toimimaan. Niin, Mut. Se on hyvä asia kyllä, freimit... että just nämä uudet konsolit nyt on vähän tällaisia niinku... Tykkäjä. Siis niinku konsolimääritteellä tykkäjä. No nyt Tietsikolle vielä vedä mitään, että PC on kyllä ihan omassa luokassa ja tulee pysymäänkin. Jep, mutta edes niinku, että nyt ne konsolit on niinku edes lähentelee sitä tasoa. Ja että niinku, se on pelintekijöillekin niin hyvä, koska ne voi nyt niin paljon enemmän käyttää resursseja noihin. Tai niinku muistaa kaikkea niinku näihin peleihin, että voi tehdä niinku parempia pelejä myös niinku, tai niinku tietää, että ne toimii myös konsoleilla. Että tavallaan niinku, niin monella pelillä on ollut se rajoittava tekijä aina ollut se konsoli. Koska se on kuitenkin se, millekin se pitää saada toimimaan. Joo, sillähän ne suunnitellaan käytännössä. Ja sitten siinä on vielä se, kun
ne tekee niitä pelejä, vaikka että nyt ajatellaan PlayStation Prolle on tehty pelejä pyörii 4K tai 60 fps, että se ei jaksa kumpaakin yhdessä. Okei, mäkään voi varmaksi myös sanoa, että onko toi 4K plus 120 fps, mutta jos on, 4K niin se on 60 niinku fps olisi ihan hullu. No siis 4K 60 fps, niin en mä tarvi enempää edes. Niinku, siis se jo riittää mulle aivan hyvin. Siis kun PlayStation 5 tukee kuitenkin ilmeisesti myös 8K-tekniikkaa. Elikkä valmiina niin sanotusti siihen seuraavaan askeleeseen, että 8K ei hirveästi tai alles elokuvaa tuotantoa vielä myynnissä mun mielestä, mutta sitten kuitenkin on jo mahdollisuus plus mahdollisuus peleissäkin hypätä siihen. Ja Jep. et niinku, se on mun mielestä tosi siistiä mun mielestä. Että niinku, nyt oikeasti konsoleissa on tehokkuutta ja pyörityskykyä, että saadaan se muutakin kuin vakio 30 fps-peli, mitä lähtökohtaisesti ollaan Prohon asti ja tuohon, mikäköhän olikaan tämä Xbox Onein viimeisin iteraatio. Xbox One X vai mikä se on se uusi tehokkain versio, niin itsekään pysy enää kärryllä näissä, vaikka luulisi tietävänsä jotakin, niin kuitenkin niin ei nekin pyörittää sen 4K 30 fps tai sitten sen 60 fps 180. Ei 100 kuin tonni 80. No, sovitaan näin, että siinä tuli pieni heitto vähän luvuilla pieleen, mutta eipä siinä ilmeisesti on panostettu tähän kuvatekniikkaan tosi paljon muutenkin, että just tuohon valoihin ja varjoihin ja heijastuksiin liittyen niin ilmeisesti tuo konsolilla niin teknologia jo valmiiksi lähtökohtaisesti suunniteltu silleen, että se PS5-pelit, luen siis tässä tietoa niin kuin PlayStation 5 lupauksista. Tietysti voi varmaksi sanoa, mikä toteutuu käytännössä ja miten hyvin. Mutta niin kuin esim. Tämmöinen säteen seuranta-ominaisuus on. Eli kuvauksen luen lyhyesti nopeasti tässä. Eli uppoudu ennennäkemättömään realistiseen pelimaailmaan säteen seurannan ansiosta. Tuettuihin PS5-peleihin sisälletyt toiminto jäljittelee yksittäisiä valonsäteitä luoden todenmukaiset varjot ja heijastukset. Et kun kuitenkin peleissä on suurin haaste ollut koko ajan kehittäjillä tuo valon ja varjojen ja heijastusten luominen mahdollisimman realistisesti. Nyt alkaa kuulostaa siltä, että nyt aletaan saamaan oikeasti aika huippumateriaalia, koska se on se, mikä tuo tosi paljon sitä realistisuutta peleihin. Et ei pelkästään se, että hahmomalli näyttää tosi hyvältä, että eihän siinä niin väliä olisi. Hahmomalli tehdään erittäin prima kuntoon, jos ympäristön ominaisuudet ei tue sitä hahmomallia. Eli just nuo valo- ja varjosysteemit. Ei ne tekstuurit pääse silloin muuten niin kuin oikeuksiinsa siinä ilman niitä. Mikä Vale meinaat ostaa, jos nyt PS5, niin mitkä on sulle niin kuin 3 peliä, jotka niin kuin on semmoisella niin kuin ostoslistalla? Niin kuin, tai mitä sä niin kuin uskot, että ostat sitten sille konsolille? Onko julkaistu no siis mulla on niin 3, mikä haluat pelata? Tai niin kuin silleen niin kuin paljastettu? Mulla on julkaistu mulla on julkaistettu tällä hetkellä nyt, mitäköhän mä pikaisesti päässä valehtimatta lasken. No turhaan laskea, luetellaan mieluummin. Eli nyt tietysti kodi tulee tänä vuonna. Se on yksi. Vähän kiinnostaa tuo Spider-Manin Miles Morales. Se näyttää mielenkiintoista, mutta tietysti itsellään tuohon kyseisen universumiin hirveästi on niinku, on tietoa, mutta ei oikein kiinnostusta. Mutta peli näyttää ihan kivalta peliominaisuuksiltaan, varsinkin tähän Batman Arkham-sarjan konkarin silmään. Mutta sitten jos lähdetään ensi vuodesta nyt eteenpäin, niin sitten alkaa tulla lisää. Et Cyberpunk 2077 pitäisi tulla Next Genille viimeistään ensi vuoden puolella. Että niin nyt en aio tuolla edelliselle genille hankkia kyseistä peliä enää. Että se olisi niin listalla siellä sinne. Sitten Gotham Knights, mistä oli puhetta jo tuolla taannoisessa podcastissa.
Ja nyt tuli julkistus ihan tuossa vähän aikaa sitten, niin God of War 5 tulee ensi vuonna. Eli Ragnarök on luvassa. Niin se on itselle erittäin korkealla tuolla odotuslistalla, että se on niinku viimeistään olisi ollut sitten semmoinen niinku konsoliostopeli, että siinä vaiheessa oltaisiin konsoli hankittu, kun se tulee, mutta kyllä mä tietysti näillä näkymin hankin se huomattavasti aiemmin, kunhan se vaan sai sen käsiin. Mutta se God of War 5 on erittäin korkealla odotuslistalla. Ei tiedä tietysti yhtään vielä, että milloin tulee pelikuva, ei kuvaa ole vielä nähty. Että ainoastaan semmoinen pieni tearseri logosta ja nimestä, että ensi vuonna tulee. Ja. Sitten 2022, jos hypätään vielä pikakelauksena, niin siellä oli sitten tulossa se Rocksteadin Suicide Squad game, joka on sitten must have silloin, kun se tulee. Tässä on näitä pelejä, mitä itsellä niin kuin PS5 olisi nyt ainakin tulossa. Joo. No, sinnehän on hyvin jo tavaraa. Siinä alkaa olla jo pientä settiä pelattavaksi. Aikaikkunoita tietysti, sanotaan näitä Call of Duty pois lukien, niin kaikki muut on kysymysmerkkejä. Mitään päiviä ei kuitenkaan vielä, että voi olla, että se Suicide Squad tulee 2022 marraskuussa. Sitä ei tiedä. Joo, itselläkin tosiaan on PC-pelaaja nyt ollut aika pitkään oikeastaan Pleikkari 3 jälkeen. Niin varmaan just toi kodi tulee olemaan aika iso ja sitten jotain muita vanhempia pelejä kuin Assassin's Creed, toi Odyssey. Se on mulla ollut jo pitkään listalla, että mun pitäisi pelata se läpi, mutta ei mulla vaan ollut... Jäänyt vähän odottelemaan. Mä oon vaan jotenkin löytänyt aikaa siihen. Ja jos hyvin kaikki menee, niin... Hyvin jos menee kaikki ton kodin suhteen, niin mä ajattelin, että mä kyllä upotan siihen niin kuin sen ajan, mitä aina pelaan. Että... Se on semmoinen, että mihin saa kyllä helposti myös uppoamaan ne tunnit sitten, kun ne vaan sattuu kohdalle. Mitenkäs muuten semmoinen pikakyssäri tähän vielä väliin noihin konsoleihin liittyen, niin mitä sä tykkäät noista designeista noilla konsoleilla? Sehän me tiedetään, että ne on ihan jäätävän isokokoisia, ainakin tuo pleikkari, mikä on tulossa, että se on ihan jäätävän korkea konsoli. Mutta mitä sä oot noista designeista mieltä? Kummankin konsolin osalta, että Series X ja Vitoinen. Mä sanoisin, että mulle toi PS5 se digital-versio on ihan hyvän näköinen. Se, missä se levyjuttu on vähän erikoinen. Tai ei se ole erikoinen, mutta se ei ole mun mielestä niin silleen sievä konsoli kuin se digitaaliversio. Ei, se on vähän... Ja sitten toi Xboxi, niin mä just katson tätä kuvaa, niin tää on aika kauhean näköinen. Joo, se on semmonen musta laatikko. Se on niinku boksi kyllä, se on ihan fakta. Siis porukka tykkää noista. Se on boksi, nyt se on boksi kyllä. Nyt se on niinku Xbox. Ilmeisesti jotain pientä valoa tulee tuolta ylhäältä yläsuunnasta, mutta muutenhan toi on vaan musta laatikko käytännössä. Ei tossa ole käys yhtään mitään. Levyaseman reikä kyljessä ja musta laatikko. Että ei ole hirveän mielenkiintoa, mutta monet pelaajat vissiin kuitenkin suosii tuommoista hyvin yksinkertaista designia, että monet jopa saattaa niin siltä osin ehkä tykätä, että se on helppo laittaa minne tahansa, kun se ei sisustuksellisesti häirihe mitään. Jep. Siis, ja jos ajatellaan näin pitkällisesti. Siis tietysti tietenkin mähän vaan näin kuvaan, että en ole sitä fyysisesti nähnyt. Ja sitten toinen on tietenkin, että eihän se kiinnosta niin se design loppupeleissä, niin jos se konsoli on vaan hyvä. Mutta mä en... sehän siinä se on. Mä en itse ole semmoinen ollut koskaan Xbox-pelaaja. Ja sitten mä en ole muutenkaan nyt ole konsolipelaaja edes ollut vuosiin.
Ja jos mä ostaisin konsolin, niin se olisi niin kuin PS5. Mutta en näillä näkymin kyllä ostamassa sitäkään. Mutta jos joku kysyisi multa, että kumpi kannattaa ostaa, niin mä sanoisin, että vitoinen, niin kuin PS5, koska näillä näkymin sille näyttäisi olevan parempia NS-etuja ja muita. Ja sitten Kyllä. se on vaan jotenkin niinku, no jos sä katsot vaikka niinku pelkästään tubeessa ihmiset, jotka pelaa, niin ne aika pitkälti pelaa PlayStationilla. On niinku nyt oikeastaan 360 jälkeen, niin se on ollut, PlayStation on ollut ehkä vähän niinku se edellä oleva konsoli. Näin mä ehkä ajattelisin sen. Joo, et no siis on tosi näkemyksellistä, mutta niinku paljon kuulee just sitä huutelua siitä, että ne, jotka tykkää pleikkariohjaimesta, niin ei koskaan pelannut boksilla. Mä voin sanoa henkilökohtaisena kokemuksena, että mä oon pelannut paljon 360 ohjaimella ja alkuperäisen boksin ohjaimellakin oon pelannut. Ja omistan Xbox Onein ennen Pleikkari 4 hankittiin. Ei omaan käteen istu. En tykkää sitä ohjaimesta yhtään, ei sovi mulle yhtään. Varsinkin FPS-peleissä on huomannut, että tuo tattien sijainti ei henkilökohtaisesti mulle omaan käteen istu yhtään. Että tuo pleikkariohjaaja on niinku mulle, se on mulle tehty. Siis se toimii täydellisesti, mulla ei mitään valittamista siltä osin. Mä tykkään tosi paljon siitä. Mä siitä. käsitän sen argumentin, jos joku, että ei tykkää pleikkariohjaimesta. Niin kuin mä todella niin kuin näen sen ongelman siinä. Mutta, kyllä. Et mä ymmärrän, jos se jollekin toimii paremmin, niin kuin, kyllä varmasti myös. Sanotaan näin, että jossain, niin kuin, jos se on todella iso ongelma ja haluat niin kuin, silleen kovaa mennä niin sanotusti, niin sitten on tietenkin olemassa jotain niitä custom-ohjaimia olemassa. On, ja niitä jopa niin, halvemmallakin saattaa jostain saa hyvällä tuurilla. Se ei järkevää hintaa. Tietysti kallis, niin kuin loppupeleissähän se on kallis, mutta niinhän semmoinen vakio-ohjainkin on kallis, niin kuin mun näkökulmassa. No niin on. Niillä on hinta pysynyt hyvässä. Et nyt kun mä katson verkkokaupasta Sony DualSense peliohjaajan PS5, niin 70. Ai se on 10 noussut, eikö itse asiassa, onko se niinku 69? No niin. Luvut on kohdilla, mutta siis 10 on noussut siis vanhojen ohjaimien perushinnasta, että 60 lähtökohtaisesti on ollut nuo pleikkariohjaimet aina. DualShockit, jos haluaa lisää tai uuden ostaa, niin se on ollut 60. Jos ei jostain alennuksella ole löytänyt, mikä yllättävän harvinaista kyllä on, jos alkaa yhtäkkiä sen miettimään, niin harvoin niitä kyllä alennuksella mistään löytää, mutta tosiaan niin sanotaan, että se on varmasti tosi paljon tottumiskysymys. Mulla se vaistuma on aina ollut enemmän se pleikkarityyppi, vaikka pleikkari 3 osto mulla meni tosi pitkään, että mulla se hankittiin pleikka 2 jälkeen, mutta se oli niin kuin ehdoton valinta, että se on pleikkari. Että niin kyllä mä harkitsin Xbox 360 ja mun kaverit oli Xbox 360 siihen aikaan. Mutta mä vaan halusin pleikkarin, koska se vaan oli mulle parempi vaihtoehto. Enkä kadu yhtä. Mutta tosiaan niinku, että se on vaan toiminut mulle. Tää konsoli on just silleen niinku, että niinku, ihmiset ostaa sen, mistä tykkää loppupeleissä niinku, kyllä. Niinku, kenenkään turha alkaa sanomaan ja joku kuuntelee saattaa jo butthurtata mulle, koska oli silleen mitä helvettiä ja sanoi, että PlayStation on parempi. Tai en mä se sano, että se on, niin kuin en mä sano, että se on parempi. Mä sanon, että mulle se on parempi. Niin kuin mun käyttäjä se olisi parempi. Siis nämä on meidän mielipiteitä, että ne meille toimii ehkä paremmin. Siis mulla on, eihän siis mulle mitään väliä, jos joku haluaa Xbox jostain, se on varmasti ihan täysin yhtä pätevä konsoli niin kuin siinä asemassa. Ja varsinkin, jos se istuu omaan käteen ohjaan paremmin ja
se järjestelmä ja ne kaikki käytännöt toimii niin kuin omaan makuun paljon paremmin, niin tietysti ehdottomasti hyppää Boxin ja Microsoftin kelkkaan silloin, että siinä on ne omat etunsa myös kuitenkin. Mutta mulle just myös on se, että mulle vaan pleikkari istuu paremmin mun omaan pelihuoneeseen. Eli siis mun mielestä toi pelikonsolin luukki, tuon PS5 luukki on mun mielestä ihan jees. Onhan se silleen, että vähän epäkäytännössä, jos se haluaisi vaateriin laittaa, niin kuin mä oon tykännyt monesti. Se on riippuu, että nyt tietysti tuommoinen pystyversio mulle istuu paremmin mun olohuoneeseen tällä hetkellä, mutta toi vissi aika leveäkin, toi pohjakin, missä toi konsoli on. Sitten sen lisäksi vielä, että se on iso konsoli pystysuunnassa, niin se on suht leveä vielä, että se vie silti semmoista tilaa, että pitää katsoa, jos pitää olohuonetta vähän päivittää sitten siltä osin, että saa konsolin järkevästi sinne sijoitettua, jos se niin iso. Mutta musta toi design on ok, mutta tietysti mä olisin tykännyt myös siitä, jos olisi ollut se musta versio, mitä on kovasti huhuiltu markkinoille tulevan kuitenkin. Että se niinku lähtökohtaisesti tietysti se varmaan se ajatusmalli siitä, että pleikkari on musta ja ne kaikki on mustaa, mutta nyt kun on mustaa valkoisella niin sanotusti, niin ei toimi näin, mutta kyllä mä varmaan ihan tolle originaalina haluan tuo, eli tuo valkomustan setien ohjelmista. Vähän erilaisesti tietysti, mutta ohjelmista tietysti vähän jännittää tuo valkoinen väri, että se on niin likaa ottavaa kuitenkin, niin mä en tiedä miten ne on se oikein ajatellut, että miksi valkoiseksi tuo ohjain osaa niin kuin noin paljon, kun se kerää äkkiä sitä likaa ja naarmuja ja muita pintaa, se näyttää aika kärsineeltä tosi nopeasti. Jep, varsinkin kun sitten alkaa kellertämään. Ja... Kyllä, ja sitten just tulee se, kun niin kuin että vaikka lapset vetää sipsiä ja mässyä siinä ohella, ja varmaan muutkin kuin lapset vetää sipsiä ja mässyä ohella, ja en kiellä, että itse tulisi ikinä tekemään tuota virhettä sitten ohjaimen kanssa vahingossa, mutta just kun kaikkea rasvaa ja muuta likaa tulee tuohon ohjaimeen, niin ei se kovin kauan kovin kivan näköisenä pysy, ellei se koko ajan puhistamassa sitä ohjainta. Ja sekin, että miten vaikea se oikeasti saa pois siitä sitten. Niin, kyllä. Mitä mä just halusin vielä noista konsoleista puhua, niin mitä mä niinku henkilökohtaisesti niinku henkilöitä, joita mä seuraan ja pelejä, mitä mä pelaan, niin niihin sopii PS5 paremmin. Niin Joo. Että just jokaisen kannattaa just miettiä, että mitä pelejä sä haluat pelata. Ja sitten onko sitä jotain saatko sä jotain niin kuin pelata ennakkoon, jotain juttua, tai saatko sä jonkun DLC etukäteen tai kaikkea tällaista. Niin se on niin kuin yksi semi-iso juttu, kun valitsee konsolia. Ja lisäpalvelut kannattaa puntaroida. Nuo pleikkari on tosi paljon panostanut kovasti noihin pelipalveluihin, kuukausimaksullisiin pelipalveluihin. Esimerkiksi se PlayStation Now, mitä mäkin ohimennen testasin tuossa. No, mulla, en tiedä sitten mistä johtuen, niin vähän kaksijakoinen fiilis ja siihen nauhun, mutta mitä mä oon kattonut muiden sitä käyttävän, niin jotka mulla oli vaan siis ilmanen testaus siinä, niin mä testasin pitkästä aikaa Red Dead Redemption 1, kun pelasin sitä kakosta silloin läpi, niin striimiversiona niin ei oikein tykännyt pyöriä mulla jostain syystä se, että en tiedä oliko jostain syystä joku yhteysongelma silloin, mutta mitä mä oon nähnyt muita, jotka on nauta käyttänyt, niin se on semmoinen palvelu, mikä olisi yksi aika kova sana, jos pleikkari harkitsee, niin PlayStation Now kannattaa ottaa vähän lisää selvää, että siellä pelikirjastossa olisi aika paljon pelattavaa ja sanoisin, että ei todellakaan pahaa hintaankaan. Jep. Mutta se on ehkä muun osalta sitten, niin kun, onko sulla jotain täydennettävää vielä tähän konsolihommaan? No ei, mä vaan ajattelin, mä just katon tätä verkkokauppaa, niin
toi Digital Edition on niinku huomattavasti halvempi kuin toi... Kyllä se levyasema vaikuttaa niin, näköjään hintaan noin paljon. Satasen vaikuttaa toi hintaan, aika törkeä. Mut mitä mä itse pitkä aikaa mietin, mitä mä myös totesin, että toi PS5 kyllä silti on aika rumaa. Ei se kovin hyvä ole myöskään, mutta joo. Et kyllä niinku designissa tuo, miten se on levittävä takokäärö, jossa nyt onkaan, miksi nyt voisi kuvailla, niin Jep. Se on mielenkiintoinen. En tiedä, tarvitsisiko se olla noin mielenkiintoinen, mutta sanotaan näin, että näillä nyt mennään, mitä tarjolla on. Ja itse tässä kovasti yritän kyllä vielä pähkällä, että hankiko sen digitaalisen ja siirryn digiaikaan kokonaisuudessa vai hankiko levyasemallisen, mikä kyllä itsellä on vielä semmoinen, että tykkään kyllä sitä, mutta toisaalta en jaksa toisaalta myöskään räpeltää niiden levyjen kanssa, että niin. Se on vähän kiikun kaaku. Verkkokaupat onneksi nykyään aika hyvin tarjoaa noita pelejä myös siltä osin, että saat niitä koodeja, mutta sitten se on vaan just siinä, että mitenkä tavallaan, että kun haluat eri paikoista hankkia sen pelin, etkä vaan vaikka PlayStation kaupassa, kun sä saat halvemmalla jostain muualta, niin saanko mä sen suoraan digiversiona ostettua jossain muualta halvemmalla yhtä helposti kuin sen levyversio, niin se on mulla se ehkä vaaka tavallaan niin kuin, millä tasapainotetaan tällä hetkellä, että pitää katsoa, että kummalle puolelle vaakaa se kivi tässä vaiheessa laitetaan. Joo. Se on sitten kun hetki kun pitää painaa liipasinta, niin sitten toivottavasti sitten katsotaan mitä on tähtäimessä. Sitten katsotaan mitä on tähtäimessä. Tosiaan musta tuntuu, että näistä asioista me puhuttiin riittävästi nytten. Puhuttiin nyt kodista, se zombipätkä me saadaan lisättyä siihen oikealle paikalle. Ja mä en ole nyt 100% varma, että milloin tämä episodi tulee ulos, mutta isolla todennäköisyydellä se tulee ulos sellaisella hetkellä, että me kumpikin haluttiin nopeasti puhua tästä musiikkijulkaisusta, joka tapahtuu tämän viikon perjantaina, joka on 2. lokakuuta, Kyllä. Eli Savage Mode 2. Kyllä, tämän podcastin jokeri oli nyt tämä, Joo. mitä tässä odotettiin ja vähän, että päästään pikkusen höpäjäämään, eli 21 Savage ton Metro Boomingin kanssa pistää vähän uutta albumia ulos, eli Savage Mode 2 tosiaan perjantaina tulossa ulos, mitä tässä niin itse asiassa jos tänä päivänä mulle tuli ihan uutena tietona, että oliko se julkaisu nyt tuo uutisenkin osalta nyt tänään vasta. Joo, että tänään just julkaistu, että tulla. Kyllä. Eli pikku traikku oli tullut YouTubeen myös, että vähän pikku musiikkitiiseriä videolla, että mitä on luvassa. Ja tosi semmoinen, niin kuin aiemmin tuossa vähän Fraden kanssa puhuttiin, vähän semmoinen Stephen King-mäinen kauhutunnelma siinä videolla. Ja joo, se oli just, siinä oli toi Morgan Freeman oli puhujana tavallaan. Ja joo, mä tunnistin myös, että oli tosi kova siinä juttu oli mun mielestä. tosi monta tollasta just Stephen Kingin niinku elokuvista, tavallaan niistä kirjan pohjalta tehdyistä elokuvista, niin oli referenssejä todella paljon. Ja se fiilis siinä videolla. Se on niinku, se oli semmoinen tosiaan tää on tavallaan tää Savage Mode 2 on jatko-osa tolle 21 Savagein ja Metro Boomingin 2016 projektille, joka oli tietysti Savage Mode pelkästään. Siinä albumissa oli just kaikki nämä tavallaan heidän kaksi, tai niinku varsinkin 21 noi isoimmat tavallaan biisit tavallaan, millä se tuli kyllä tavallaan niinku isosti julkisuuteen. Justiinsa No Heart ja X ja muita hyviä biisejä siinä, ihan
Kyllä, trappiprojekti. itse asiassa mä kuuntelin just suoraan läpi itse asiassa se albumi heti, kun tuo uutinen tuli, niin tuosta Spotifyn kautta suorilta istumilta heti, että vähän fiilisteli, että mitä sieltä löytykään. Kyllä se sitä vanhaa tuttua hyvää kamaa löytyi, että mitä tuli siihen julkaisuaikaan just jumputettua aina milloin missäkin tilaisuudessa. Jep. Ja tosiaan Spotifysta puheen ollen tähän väliin, että Aallonharjalla podcast myös Spotifyssa kuunneltavissa. Kyllä. Ellei jo kuuntele nyt, odotellut, kyllä. Mutta jos olet jossain muualla, jostain en tiedä, YouTubesta tai Anchorissa, niin sitten jos löytyy Spotify, niin meidät löytää sieltäkin. Kyllä, siellä ollaan nyt vähän aikaa oltu sen ensimmäisen jakson kanssa, että sinne vaan kuuntelemaan, että mitäs meillä silloin oli siitä kodista sanottavaa ja ottaa vähän se ohessakin. Kyllä, mutta ehkä tietysti vähän semi tällainen randomi heittää tällainen musiikkijuttu, mutta se oli meille semmoinen kuitenkin. Haluttiin vaan just tämmöinen keventävä tähän loppuun. Että se on tavallaan enemmän tai vähemmän semmoinen ehkä projekti, mitä itse odottanut jonkun aikaa. Et en mä tiedä. Se on vaan niinku pikkuhiljaa vaan hiljaa hiipinyt, että niinku tarvii sen projektin. Nyt se tulee yllättävän nopeasti. Nyt se tulee ja näin nopeastikin vielä. Tuohan nyt kova, että ei ole niinku kodin zombit tässä tapauksessa. No ei, että kodin zombeista ei ole onneksi otettu ikuisuus ja tiisattu ikuisuus, mutta no nythän se on, tiisattiin ikuisuus ja sitten sai odottaa, mutta tämä albumi vaan niinku tiistaina saat tietää ja perjantaina tulee ulos jotain. It's booming out. Eli ehkä me seuraavassa podcastissa annetaan mietteitä siitäkin projektista. Joo, kyllä pikkusen on luvassa. Mutta isot odotukset, just se traileri antoi semmoisen niin tosi hyvän fiiliksen siihen, niin se oli aika siisti traileri, pakko sanoa, niin just Morgan Freeman, ja se oli niin semmoinen kokoelma tällaisia kauhuelokuvia. Kyllä. En mä tiedä, mä tykkäsin. Varmaan jos oikeasti kahtos, niin voisi olla jotain teasereja lisääkin albumiin liittyen tai muita pikkusia kivoja easter eggejä, mutta se mitä itse sain tosiaan irti, niin se lopun biitti oli kyllä tosi kylmäävä lopetus niin sanotusti, että se pisti kyllä odottamaan. Kyllä. Et tosiaan nyt just niin, että miten tämä Fredekin sanoi äsken, että vähän varmaan tämmönen jokeriveto tosiaan tähän loppuun heittää tämä levyhöpöttely, mutta tosiaan semmoinen, että molemmilla nyt heti kun tieto tuli mullekin, niin mullakin on kyllä odotuslistalla, että kyllä perjantaina lähtee albumi rullailemaan Spotifyssa, kun saa vaan puhelimen käteen ja albumi odottaa. Joo, mulla ei valitettavasti ole mulla meni rikki noin, mulla oli ihan semmoiset hyvät kaiuttimet monta vuotta, mutta meni rikkiin nyt tässä kesää, syksyä, niin mulla nyt ei ole semmoisia kunnon kaiuttimia millä kuunnella sitä, mutta Mullakin tietysti vähän määrittyy tuohon mun Extreme 2, mikä mulla tuolla olohuoneessa istuskelee, että millä tulee kuunneltua, mutta sekin on jo ihan semi-hyvä. Jos me nähdään, niin me soitetaan sille sun Extreme 2, sillä, koska mä haluan kuulla, että mihinkä edes sillä pääsee. Kyllä, ja sitten etsitään myös semmoinen niin kuin sopiva tila siihen, että se pääsee oikeuksiinsa. Ehdottomasti. Mutta kodin multiplayerista tuli puhuttua, zombeista annettiin mietteet tuolta tulevaisuudesta, ja sitten vähän konsolihöpäjää konsoleista vähän pyöriteltiin, että miten, tavallaan, että mitä mieltä me ollaan niistä, mitä kannattaa harkita konsolin valinnassa, ja sitten
tämmöisen bonuksena oli, että Savage Mode 2 tulee ulos perjantaina, jolloin mahdollisesti tämä podcast myös, mahdollisesti tämä sama päivä. Kuka tietää? Kyllä. Ja jos joku kuuntelee tulevaisuudessa tämän podcastin, niin sitten se on jo ulkona ja voitte nauraskella tai ihmetellä, että mitä meillä nyt oli sanottavaa siitä. En tiedä. Kyllä. Käy kuuntelemassa. Että tosiaan tämmöistä, että eihän me oltaisi aloharjalla asioista, jos me ei käsiteltäisi sitä sun tätä ja tuolta ja täältä vähän asioita, että meillä kuitenkin molemmilla niin kiinnostuksen kohteet on ihan laidasta laitaa ja eri viihdeteollisuuden kautta taideteollisuuden osa-alueella ja urheilussa ja muussakin, niin tuutte todennäköisesti kuulemaan eri jaksoissa vähän sekalaisesti höpötystä erilaisista aiheista ja aihepiireistä. Ihan laidasta laitaan saattaa olla saman podcastin sisällä, että älkää sitten ihmetelkö, mutta varmaan teillekin ihan hyvä, että saatte vähän lisää uutta ja mielenkiintoista ehkä teidänkin elämää hyvällä tuurilla näistä meidän höpäjistä ja kiinnostuksen kohteista, että kaikkea mielenkiintoista kaikenlaista luvassa kyllä tulevaisuudessa, että en voi luvata mitään, mutta voin luvata sen osalti ainakin, että niin jutut ei meiltä kyllä tule loppumaan. Ja tavallaan ehkä myös meidän tavoitteena, että jos me tuodaan tällaisia vähän erilaisia juttuja tähän, että joku kuuntelijakin saattaisi ehkä niin kuin kiinnostaa jostakin asiasta, mistä se ei ole aikaisemmin välttämättä kuullut. Sitten niin kävisi vaikka katsomassa sen ja silleen miettisi, että olisiko se oma juttu. Kyllä ei, näin. Mutta meillä on niinku just todella paljon aiheita ja jos kaikki jutut ei kiinnosta, niin se on ihan fine. Kuuntelee sitten ne episodit, mistä tykkää. Me yritetään niinku kyllä noissa just episodiotsikoissa näin niinku aika selkeästi laittaa, mitä siinä on. Kyllä. Mitä siinä on, että niin jos ei ollenkaan kiinnosta joku tietty juttu, niin ei sitä tarvitse kuunnella. Ettekä tietenkään kuuntelekaan, kyllä mä tiedän sen. Kyllä, että voitte valikoida siinä sitten aika hyvin jo, että mitä te haluatte meidän kuulla höpöttävää, että tässä hiljalleen alkaa noita episodeja kertyä meidän ihan äänitysmahdollisuuksien mukaan tässä, että silloin kun pystyy enemmän niin äänitettä enemmän, niin tulee ihan laidasta laitaan. Todennäköisesti kaikenlaista pikkutiiserinä voi heittää tähän podcastiin ihan loppuun tässä näin, että semmoinen pieni erikoispodcasti on tässä suunnitteilla ja vireillä ihan mitenkä erikoisvieraan osalta on mahdollisuudet tämä järjestää, niin minä tuun pitämään kyseisen henkilön kanssa pienen erikoispodcastin vielä ei ehkä paljastettavasta aiheesta, että jotain ehkä sen verran voin paljastaa, että mahdollisesti kirjallisuuteen ja jonkinlaiseen TV-sarjaan liittyvää juttua ehkä saattaisi olla luvassa silloin siinä jaksossa, että semmoista myös esimerkiksi on luvassa. Joo, me tosiaan puhutaan jo hyvin pitkälle. Tai niin kuin, se on varmaan kuin episodi 4 tyyli, koska tämä on episodi 2 ja meillä on episodi 3 jo nauhoitettu. Kyllä, odottaa tuolla uumenissa. Aivan. Mä voin sanoa, että episodi 3 on niinku, se on hyvin semmoinen niinku, panostetaan tai niinku keskittyy tällaiseen yhteen aiheeseen. Et se on myös tavallaan spessujakso, jos niin haluaa ajatella. Joo, voisi ehkä sanoa. Kannattaa olla kuulolla tai silmällä. Sitten kun se episodi 3 droppaa, niin se saattaa kiinnostaa teitä. Ehkä ei. Ehkä 4 juttu kiinnostaa, ehkä 5. Mutta kannattaa katsoa. Se on ihan kiva episodi. Et koskaan ette tule tietämään, että mitä meillä on ensi kerralla luvassa. Että jos ei erikseen tietysti sanota sitä etukäteen, mutta ei me itsekään tietä, että se on tosi paljon fiiliksen mukaan, että mitä on höpöttämässä sitten ensi kerralla, kun mikin ääreen istuu. Niin. Jep, mutta mä oon ihan tyytyväinen tähän jaksoon, niin että
me saatiin niin kuin hyvin paljon materiaalia tähän, että tuohon vielä kun lisää sen zombi-osiot, niin tämä on varmaan 1,5 tuntia tai jotain tällaista. Jotain sitä luokkaa, että pisin tähän mennessä. On joo, vaikka tämä on meidän toinen jakso, että sinänsä ei siinä ole paljon vertailukohdetta. Mut. Varmaan näiltä osioita on hyvä lopettaa. Jos joku pääsi näin pitkälle kuuntelemaan, niin oikeasti valtava kiitos. Valtava kiitos. Ja toivottavasti tavataan seuraavassa jaksossa. Mun osalta kiitoksia. Ja Frade sanoo kiitoksia omalta osaltaan tossa noin ja Vale heittää tässä näin, että kiitos kun tulitte meidän mukaan tänne Aalloharjalle tälläkin kertaa. Toivon mukaan oli jotain juttua, mikä kiinnosti teitäkin myös ja piti meitä tässä niin meidän linjoille. Nähdään ja kuullaan ensi kerralla. No okei, eihän me nähdä, koska kyseessä on vaan audiovisuaalista materiaalia, joka rajoittuu audioon meidän osalta, niin kuulemisia ensi kertaa ja toivon mukaan viihdytte meidän mukana tälläkin kertaa.